Kello taitaa olla pykälässä. No, oi, me ollaan minuutti jo, me jäätiin puhumaan ja Annelle terveisiä, munkki oli erittäin hyvä. Lähdetään liikkeelle. Tosiaan täällä käytiin keskustelua, että miten se mökkiläisten rahan käyttö, oma mökki, ja kun se viipymä oli pitempi, niin tosiaan me saadaan se kaikki raakadata, niin me päästään katsomaan, että miten se menee. Mutta ne, mitä me alkuun Sakarion kanssa katsottiin, niin se on ihan selkeästi, että omalla mökillä käyttää paljon rahaa. Et se ei ole niin kuin verrattain siihen, että onko oma mökki vai vuokra. Mutta päästään kaivaan sitä vielä tarkemminkin läpi. Ja sitten toinen kysymys, että oliko Ylläsjärveä ja Äkäsalonpolo erotettu tuossa kyselyssä, niin ei ole erotettu, eli me kysyttiin Ylläksellä kävijää, koska se on ihan selkeästi, että se asiakas ei välttämättä tiedä, missä se on. Se on käynyt näissä muissa tutkimuksissa selville, eli se on Ylläksellä. Se ei ole välttämättä Äkäsalonpolo Ylläsjärvi. Mutta sitten kun mennään omiin mökkiläisiin, niin sitten tiedetään kyllä tasan tarkkaan, että kummassa ollaan. Joo, ja tervetuloa takaisin minunkin puolesta. Ensimmäinen huomio tähän iltapäivän osioon, niin kaikki, jotka nyt on langolla ja täällä paikan päällä myös, niin menkääpä tuommoisen kuin ylläs.fi kautta Semma-osoitteeseen, käykää rekisteröimässä ittenne tähän, niin me saadaan osallistujalista tästä sitten, niin ylläs.fi kautta Semma, kaikki, jotka on kuulolla ja paikan päällä ja niin edelleen, niin tämä on niin kuin meille tärkeä asia. Ja nyt, eikö niin, Joel, että me lähdetään esittelemään teille vähän niin kuin kandin työtä, eli vuosi on tehty töitä, ja tämähän ei ole missään nimessä valmis. Tästä jatkaa matkailuyhdistyksen seuraava porukka, palataan siihen sitten loppupuolella, mutta me esitellään, mitä me ollaan vuoden aikana tehty. Ja ehkä korostus just se, että tästä pääsee vielä jatkaan, että ei olla vielä valmiita, vai mitä Joel? Juuri näin, paljon on saatu aikaa ja paljon on tehty, ja tässä nyt tulee sitten kokonaisuudessaan aika napakka paketti näistä asioista. Hyvä. Lähdetään, Janne, saat vaihtaa kalvoon, niin lähdetään TP1, eli kohderyhmäkartoitukseen ja palautekanavaan. Ja tuo äskeinen kyselytutkimushan oli osa sitä, että kuka se oikeastaan on se meidän kesän asiakas. Ja sitten kun me päästään vähän katsomaan, kun tehdään kehitystyötä, että miten siitä kehittyy se asiakas, ja toivottavasti ensi kesänä meillä olisi myös ne kansainväliset asiakkaat täällä. Eli jos me mietitään pyöräilykohdetta, niin tärkeää on tietää se alueen potentiaali ja löytää ne paikalliset vetovoimatekijät. Ja niitähän tuossa kyselyssäkin aika paljon tuli meille, ja sitä pystyy hyödyntämään tästä eteenpäin aika paljon. Siellä oli aika paljon semmoisia meille selkeitä asioita, mutta myös sitten hyviä herätteitä, että mitä ne asiakkaat oikeasti on sit mieltä. Mitä me ollaan oikeastaan tehty, niin tähän pakettiin niin me ollaan tehty suuri maastopyöräilykysely. Joel, haluatko kertoa jotain suuresta maastopyöräilykyselystä? Joo, eli tällä suoralla maastopyöräilykyselyllä se toteutettiin viime vuoden loppupuolella, ja tammikuun alussa oli aikaa vastata sinne matkamessuille asti, ja messuillakin se oli vielä avoinna. Ja siinä sitten kartoitettiin semmoista asiaa, että mitä maastopyöräilijät haluaa, millaisia pyöräilijöitä meillä on, miten maastopyöräilijät matkailee, onko ne käynyt Ylläkselle, ja sitten vielä parannusehdotuksia Ylläkseen maastopyöräilyn parantamiseksi. 571 vastaajaa oli. Kyllä. Ja sitten tosiaan siihen jatkomona tämä kesän matkailijatutkimus, missä oli 836 vastaajaa, eli saatiin sitä kyselyäkin aika paljon tehtyä. Lisäksi me ollaan tehty alueen yritysvierailuja, me ollaan käyty tosi paljon keskustelua alueen yrittäjien kanssa, asiakkaiden kanssa ja yhteistyötä eri tahojen kanssa. Ja yksi, mikä suurimmista viime syksynä startattiin, oli tuo ylläs.fi kautta palautekanava. Eli me ollaan saatu yhteistä palautetta Ylläkselle niin 229 kappaletta, mikä on tämän mittapuun keskukseen niin todella vähän. Eli odotin, että me olisi saatu, voit Janne vaihtaa kalvoa semmoiselle, missä lukee 229. Näin. Kyllä.
muistin sanoa. Eli tosiaan yllättävän vähän. Ja tämähän on oikeastaan se, että aikaisemminhan täällä oli malli, että jokainen yrittäjä keräsi itse sitä palautetta. Eli koottua palautetta ei ole vähän aikaan kerätty Ylläksellä. Ja ylläs.fi, tuonne tietoa Ylläksestä, niin sieltä löytyy pieni. Eli myös tämä polku on ehkä sellainen, että asiakkaan pitää löytää, eli sillä pitää olla jotain sanottavaa meille, että se sen palautteen meille jättää. Toki toi meidän info, joka tuossa kellokkaalla hoitaa Ylläksen alueen matkailuneuvontaa, niin he on sitä aktiivisesti myös käyttänyt, jotta me ollaan saatu semmoista koontia, että mitä niillä asiakkailla on mielessä. Me jaettiin se 2 osaan, eli me haluttiin selkeästi hankkeenkin kannalta sitä reittipalautetta erikseen, ja reittipalaute on tipsahtanut aina tuonne Joelin sähköpostiin saman tien, kun se on tullut. Onko Joel jotain sellaista, mitä sä haluaisit sieltä reittipalautteesta erityisesti nostaa esille? No kyllähän siellä nyt on aika voimakkaasti noussut tämä yhteiskäyttö ja kohtaamisjutut ja sitten lisäksi vielä viitotus ja eksyminen reiteillä, niin siinä ne oikeastaan on ne, mitä palautekanavan kautta on tullut, mutta kävijämäärään nähden niin aika vähän tulee reittipalautetta kuitenkin. Kyllä, eli tosiaan yleistä palautetta se 100 kappaletta ja 129 reittipalautetta on tullut nyt viime syksystä alkaen. Ja vaan 10-20% on halunnut vastauksen. Eli se on aika pieni luku, joka haluaa, että hänelle palataan. Ja toki niitä, jotka halusivat, että palataan asiaan, niin toi koronalatujen sulkeminen, niin Elias tietää sen, että niitä oli siellä jonkin verran. Tässä samalla me myös kehitettiin sellaista niin kuin vakiovastaukset ja palautemallin kehittämistä, eli selkeästi prosessia siihen, että kun palaute tulee, niin miten se hoidetaan ja miten siitä infotaan sitten yrittäjiä, koska siellä palautteessa saattaa olla useampikin yritys, jossa se asiakas on käynyt matkan varrella. Ja tässä vaiheessa mä haluan kiittää erityisesti Maijaa ja Minnaa, eli hiihtokeskusta palautteiden osalta, niin me päästiin jo aika pitkälle. Ja meillä on myös mallivastauksia, mitä pystyy asiakkaalle vastaamaan, eli vähennettiin niitä käsiä siitä välistä, että kuinka paljon ne sitoo, mutta myös niin, että se viesti kuitenkin meni perille asti. Tässä ehkä suurimpana kysymyksenä on, että hankeajaksi on palautemalli ostettu ja sitä on kehitetty, se ei missään nimessä ole valmis. Eli se, että kuka vastaa palautteesta tästä eteenpäin, niin se on sellainen yksi aika iso kysymys ja miten sitä halutaan kehittää. No, tässä me nähdään nyt sitten, että mitä sitä palautetta tuli. Eli talven osalta 31% koski latuja. Sitten toiseksi isompana siellä on 19% korona. Yllätys, yllätys. Ja sitten mennään 15% eli talvipolkuihin. Ja 13% ylläs.fi nousi siellä niin kuin palautteen aiheeksi. Kesällä reittien lisäksi ja oikeastaan sen pyöräilyn ja kävelyn yhdistämisen lisäksi niin aukioloaikainfo. Ylläs.fi, aukioloaikainfo. Ja lisäksi tuolla esimerkiksi on väärää tietoa koirapuistosta, niitä oli muutamakin siellä. Eli selkeästi niitä palveluita, kun haettiin kesällä, niin se on yksi semmoinen, mikä kannattaa ottaa huomioon, että ne aukioloajat löytyy ja ne on asiakkaiden niin kuin saatavilla. Ja myös sitten, niin kuin tuossa kyselytutkimuksessakin nousi, niin sama nousee näissä palautteissa, eli toivottiin, että ne palvelut on auki. Eli ihan sama juttu kuin jos me mietitään, että tullaan talvella ja on totuttu, että kaikki on auki, niin kesäkuun alussa varsinkin tuli niitä palautteita, kun ei oikein joka paikka ollut auki. Eli kun se asiakas tulee kerran tänne, niin sillä on mielikuva. Ja kun me ei pystytä vastaamaan siihen mielikuvaan, niin siitä tulee se pettymys. Eli sellaisia sieltä niin kuin oli. Mutta kaiken kaikkiaan niin täällä on paljon positiivistakin palautetta, ja niin kuin toi NPS:kin tuossa äsken kertoi, niin se on myös se NPS täällä meidän palautteissa, niin se on korkea. Eli tyytyväisyys kuitenkin on. Eli nämä, jotka haluaa antaa sitä palautetta, ne haluaa antaa sen takia, että ne haluaa kehittää. Ja että Ylläs kehittyy. Et se on niin kuin minusta tosi hienoa. Jos 0,6 palautetta periaatteessa tulee päivässä, niin se on aika vähän.
Joo, ja sitten ne palautteet on monesti tosi hyvin perusteltu, että niihin on käytetty aikaa, ne on mietitty, että ne ei ole mitään, vaan että nyt on huonosti, vaan siellä on ihan perusteltu ja annettu monesti myös kehitysideoita. No sitten jos joku miettii sen langan päässä tai täällä, että no onko meille tullut palautetta, niin kaikki ne, mitä on tullut, missä on koskenut yritystä, niin ne on jaettu myös sit yrityksiin. No sitten mennään TP2, eli palveluiden laadun ja valikoiman parantamiseen. Ja tässä niinku tärkeimpänä oli se, että me edistetään niitä palveluita, mitä meillä on täällä, mutta myös sitten tuotteistetaan ja tehdään bike-friendlyä. Jos aloitetaan bike-friendlystä, niin Joel, mitä se bike-friendly on? Pyöräilijäystävällisiä palveluja. Täällä se voi olla esimerkiksi sitä, että se pyöräilevä matkailija on tervetullut kaikkiin palveluihin, mitä haluaa käyttää. Suomessa ei ole bike-friendlyä vielä virallisesti kansallista järjestelmää, eikä oikein ole kansainvälistäkään, mutta näitä konsepteja on niin kuin eri puolilla maailmaa ja nyt myös Suomessakin alettu kehittää, ja nyt tuo pyörämatkailukeskus on tekemässä kansallista järjestelmää. Me ollaan napsun verran tällä Ylläksellä Eellä. Meillä on nyt kohta 10 bike-friendly yritystä täällä. Tällä viikolla käytiin katsomassa vähän paikkoja ja sitten sertifioitiin muutamia yrityksiä tähän konseptiin. Ja nämä tällä tiedolla, niin nämä, jotka täällä on nyt saanut tämän niin kuin sertifikaatin, niin se myös menee sitten siihen kansalliseen, että ollaan tehty yhteistyötä sen pyörämatkailukeskuksen kanssa siltä osin. Mutta yhtä kaikki, niin jos tämmöinen tunnus on, niin siellä sitten on odotettavissa lämmin vastaanotto pyöräilijä. He ymmärtävät pyöräilijöitä ja palvelut on hiottu myös pyöräilijän näkökulmasta tikki. Kyllä, ja sitten vaikka suoranaisesti me ei hankkeessa olla tuettu rahallisesti tai taloudellisesti muita, niin tähän myös palveluja ja laadun valikoiman parantamiseen, niin me aloitettiin kutsumalla Finnvera ja pankit tänne viime syksynä, eli niitä investointiin liittyviä asioita, niin pidettiin yksi seminaari, missä puhuttiin investoinneista, ja sitten kun meillä iski kriisi päälle, niin ollaan oltu auttamassa yrittäjiä Business Finlandia ELY-rahan hakemisessa, ja tuossa äsken sain tiedon, että 450 000 on saatu sitä kautta niin kuin tälle alueelle kehitysrahaa. Eli kun se ei ole suoranaisesti hankkeessa tehtävää työtä, mutta kun meidän suurin tavoite oli tässä lisätä työpaikkoja, parantaa palveluita, niin sanotaanko näin, että koronassa on paljon pahaa, mutta tässä oli paljon myös hyvää. Eli sillä kehitysrahalla, mitä hankkeita on kirjoitettu sinne, niin ne oikeastaan kaikki keskittyy kesään ja ne keskittyy palveluiden laadun parantamiseen. Eli siinä osalla niin kuin voidaan katsoa, että tässä koronassa oli myös jotain hyvää. Joo, sitten tuommoinen maastopyöräilyopaskoulutusjuttu. Nythän meillä on useammanlaisia useita toimijoita, jotka järjestää maastopyöräilyretkiä ja maastopyöräilykursseja ja muuta, niin ollaan sitten tehty töitä myös tuommoisen kansallisen maastopyöräilyopaskoulutusjärjestelmän kehittämiseen, joka olisi väylä sitten tuommoiseen eurooppalaiseen virallisen maastopyöräilyopaskoulutuksen piiriin pääsemiseen. Siitä myöhemmin tuossa lisää. Kyllä, ja mennään seuraavalle sivulle, niin katsotaan mitä meillä tulee. No, tähän myös kuuluu meidän opintomatkat, eli meillä oli tarkoitus tehdä 2 opintomatkaa alueen toimijoiden kanssa. Mun vastuulla oli opintomatka Itävaltaan, mutta korona tuli ja sekoitti sen, eli meillä oli tarkoitus lähteä kesäkuun alussa tutustumaan 4 kohteeseen. Kimseen alue Saksan puolella, Münchenistä vähän alaspäin on alue, missä vuoret kyllä lähtee, mutta vuoret ei vielä oikeastaan ala, ja siellä on 203 maastopyöräilyreittiä, ja niistä reiteistä osa on vähän samankaltaisia kuin täällä meillä. Seuraavaksi oli tarkoitus mennä Saalbach-Leokang alueelle, joka on se legendaarisen eniten investointeja tehnyt tuo Leokangin alue. Erityisesti alamäkipyöräily nousee siellä esille. Ja Leokangi lähti liikkeelle vähän samalla tavalla kuin ne Ruka ja
Levi oli kertomassa, että vielä ei ollut aika kypsä silloin, kun investointeja lähdettiin tekemään sinne. Mutta nyt ollaan ihan eri aaltopituudella ja Salpa, joka on pussinperä siinä vieressä, niin nousi siinä nyt sitten viime vuosien aikana, niin kesä on jo lähes 40% talvesta. Eli siinä mielessä. Ja sitten tarkoitus oli ajaa vielä 2 tuntia pikkupusseilla eteenpäin Söldeniin, joka on täysin talviurheilukeskus, pussinperällä myös, ja viimeisen 2 vuoden aikana profiloitunut maastopyöräilykohteeksi. Ja miksi se valittiin tähän listalle, niin oli se, että siellä on tehty kesän brändäys aika ammattimaisesti, ja siellä on brändätty eri ryhmät eri tavalla, eli olisi ollut kiva päästä katsomaan, että miltä se näyttää. Ja näihin kaikkiin oli sovittuna jo paikallisia matkailualan toimijoita. Joo, sen verran vielä näihin voi lisätä, että nämä on siis hankkeessa olevat työryhmät, ja tuo, joka olisi käynyt katsomassa noita Euroopan paikkoja, niin ne olisi ollut semmoisia henkilöitä, jotka pystyy tekemään semmoisia päätöksiä tai laittaa isompia rahoja, että he uskaltaisivat investoida täällä sitten siihen maastopyöräilyn kehittämiseen ja saataisiin sitten vähän isompaa investointia aikaiseksi. No toinen työryhmä sitten on tämmöinen reittikehitystyöryhmä, ja siinä sitten on semmoisia henkilöitä, jotka on täällä käytännössä suunnittelemassa tai toteuttamassa reittikehitystä, reitin huoltoa ja ylläpitoa, ja heidän kanssa oli tarkoitus käydä tutustumassa Järvsööhön, ja siihen oli sitten matkalle suunniteltu 50 muuta paikkaa, missä on joko vapaaehtoisesti tai sitten isommalla rahalla rakennettu maastopyöräilyyn liittyviä rakenteita. Mutta yhtä kaikki nämä kaikki retket sitten on niin kuin tämän vallitsevan koronatilanteen takia siirretty, ja uusia ajankohtia ei ole päätetty, mutta hankeaikaa on ainakin ensi kesän jäljellä, että niin mahdollisesti sitten tapahtuu. Ja seuraava dia, kiitos. No sitten mennään tuotteistamiseen ja paketointiin, eli vielä se, että me saataisiin niistä ideoista ihan myytäviä tuotteita. Tuossa kesän tutkimuksessa nousi esille se, että suomalaiset olisivat olleet valmiita ostamaan opaspalveluita, olisi ollut valmiita maksamaan niistä erilaisista tuotteista. Se, että meidän pitää saada jatkossa kesä paremmin esille, että sillä asiakkaan ostopolku on mahdollisimman helppo. Ja tähän me lähdettiin liikkeelle sitä, että mennään seuraavalle kalvolle, niin nähdään, eli mitä me tehtiin. Eli meillä on ollut 2 asiakaskokemus- ja tuotteistaminen työpaja, oli täällä viime keväänä. Eli meillä oli 2 ihan live-tapaamista täällä Kellokkaalla ja sitten 3 Teams-valmennusta, mitkä liittyy tähän kokonaisuuteen. Näissä asiakaskokemus- ja tuotteistaminen eri työkalujen avulla oli ne keinot, millä niitä tuotteita, tai oli tarkoitus, että pystytään antamaan niitä työkaluja, että jokainen pystyy lähteä kehittämään sitä omaa toimintaa. Siihen kuului myös 20 lisenssiä verkkovalmennukseen, eli jotka halusi käyttää hyödyksi, niin se oli käytössä, ja 60 minuutin sparraus vielä ulkopuolisen konsultin kanssa. Lisäksi me ollaan oltu mukana Lapin AMK:n yhteistyössä positiivinen työntekijäkokemushankkeessa. Se meni myös aika jäihin tuossa keväällä koronan vuoksi, mutta nyt ilmeisesti ensi viikolla heillä on jo seuraava koulutustilaisuus täällä ilmeisesti, eli Kellokkaalla. Äkässalonpolossa, okei, joo. Ja siitä lisätietoja saa sieltä Lapin AMKista, tai sitten Eliaksella on täällä kans tietoa siitä enempi. Sitten meillä oli maastopyöräilytyöpajoja. Mitäs ne piti Joel sisällään? Maastopyöräilytyöpaja 2.0. 1.0 oli siis tämän hankkeen valmistelutyöpaja, 2.0 pidettiin viime keväänä, ja siinä käsiteltiin ennen kaikkea kesällä tapahtuvia juttuja reiteillä ja muuten sitten maastopyöräilyyn liittyviä aiheita. Ja maastopyöräilytyöpajasarja oli sitten tämmöinen ennen kaikkea yrittäjille suunnattu työpajasarja, missä sitten ajettiin pyörällä ja harjoiteltiin pyörällä ja tultiin lajin kanssa tutuksi niin sanotusti. Molemmissa oli ihan hyvin osallistujia. Työpajasarjassa taisi olla 5 vai 6 oli siellä sitten pyörien päällä ihan.
Sitten meillä oli lisäksi vielä täällä keväällä ennen koronaa, niin meillä oli kesän tapahtumia, kerättiin vähän kasaan, eli toimijoita oli kerättynä tänne yhteiseen tilaan ja mietittiin, että mitä meillä kesällä tapahtuu ja että miten me saadaan se tieto kaikista tapahtumista eteenpäin. Ja lisäksi siihen meillä oli saavutettavuustyöpaja sen jälkeen. Eli näitä työpajoja on ollut itse asiassa aika paljon, ja mikä siinä mielessä on tosi iloista, että näissä on ollut aina osallistujia ja aika montakin vielä. Joo, kyllä vain. No, sitten mennään yhteen isoimmista, eli digitaalinen asiakaspolun kehittäminen. Ja jos muistatte, kun Joel näytti alkuun sitä kalvoa, niin tähän oli myös varattu kaikkein suurin summa. Eli tahtotilana on ollut kehittää digitaalinen asiakaspolku, ja ennen kaikkea niin, että muukin kuin matkanjärjestäjä kautta tuleva asiakas niin löytäisi meiltä ne palvelut. Tähän on tehty aika paljon töitä. Ja niin kuin tässä lukeekin, niin tarkoitus oli olemassa olevia järjestelmiä miettiä, että mitä niille voidaan tehdä ja miten niitä voidaan kehittää. Ja mennään seuraavalle kalvolle. Eli tähän me ollaan käytetty nyt yhteensä 33 500 rahaa, ja tämä on oikeastaan käytetty kaikki viime syksynä. Eli kerroks Joel vähän tuosta auditoinnista, mikä tehtiin ensimmäisenä? Joo, viime kesänä tämä aika nopealla syklillä pistettiin tämä kehitystyö käyntiin, koska hanke aika rajallinen ja sitten heti kilpailutettiin tuommoinen auditointi, mikä tarkoittaa sitä, että siinä käytiin läpi kaikki Ylläksen digitaalisiin järjestelmiin liittyvät jutut ja ne jos laittaa paperille mitä kaikkea siellä muun muassa nettiportaali alla pyörii, niin siinä nyt on pari A4 ranskalaisia viivoja, siellä on web-kameroita ja ne yllästieto.com-portaalia ja siellä luetaan aika paljon erilaisia tietoja siihen, mitä sitten ihmiset näkee sieltä yhden sivun kautta. Ja sieltä saatiin sitten tulokset ja jonkinlaisia suosituksia jatkosta, mitä kannattaisi tehdä, ja sen jälkeen sitten kilpailutettiin tuommoinen kakkosvaihe, missä sitten rakennettiin enemmän tätä, mitä se järjestelmä voisi olla ja minkälainen järjestelmä sitten toimisi tässä hyvässä asiakaspolussa niin sanotusti, ja olisi nykyaikainen. Kyllä, ja tuossa te näette itse asiassa kuvan, joka on demoversio, mikä me siitä saatiin. Eli tosiaan tuon kakkosvaiheen jälkeen me päästiin pidemmälle kun oli ajatuksissa, ja toi on sellainen versio, mitä kaikki pääsee testaamaan, ja tuohon me tehtiin myös asiakastestaus ihan ulkopuolisilla asiakkailla, eli miten se toimii. Ja sitä kautta me löydettiin myös näitä maastopyöräilypersoonia sieltä aika paljon sen testauksenkin osalta. Eli me ollaan noita persoonia itse asiassa, mitä tuossa oli tuossa tutkimuksessakin, niin me ollaan aika paljon niitä löydetty niin kuin tässä matkan varrella. Eli kohderyhmiä, ketä Ylläksellä on ja miten meidän pitäisi niitä puhutella. Mennään sivulle 2. No tässä näkyy vähän sitten sitä todellisuutta, eli mitä siinä selvityksessä testattiin ja mitä tuolla ylläs.fi-sivun alla on, mitä kaikkea lonkeroita siellä on ja miten ne voisi tukea niin, että se asiakas voisi löytää, eli se olisi asiakasystävällinen käyttää. Mennään seuraavalle sivulle. Ja siinä myös arvioitiin niitä arvostuksia, eli mitkä on niitä juttuja, mitkä on tärkeitä asiakkaalle, mitkä Ylläkselle, mitkä alueen toimijoille. Ja saatiin todella paljon hyvää dataa, miten lähteä eteenpäin. Mennään seuraavalle sivulle. Päätökset digitaalisesta asiakaspolun toteutustavasta, niin haettiin myös sitten hintalaput, että mitä se ylläs.fi pitäisi olla ja miten sitä voitaisiin kehittää. Mehän ollaan nyt tällä hetkellä suljetulla alustalla, eli sen kehitystyö, jokainen nappi ja jokainen juttu maksaa sinne erikseen. Ja jos sitä olisi lähdetty viemään tuon demon suuntaan, niin hintalappu olisi ollut 37 800–46 200, mitkä hinta-arviot me saatiin. Ja miten sitten WordPress? No verrokkina näissä hintakyselyissä oli sitten tuo WordPress, mitä sieltä konsultit, josta suositeltiin sitten jollain tasolla, että siihen kannattaisi ehkä lähteä, niin siellä sitten on tuo 50 ja 100 000 väliin tuo investointi, että se perustetaan se palvelu sinne
Se, mikä näihin hintoihin varmasti aika paljon vaikuttaa, niin siellä on aika paljon semmoista koodattavaa, että ne joutuu tekemään sinne näitä rajapintojen lukujärjestelmiä ja muita, niin siellä varmasti se hinta sitten kasvaa. Ja suunnittelutyötä sillä toki on kanssa aika iso osa. Sieltä on olemassa ihan eritellyt hintaerittelyt useammalta toimijalta. Kysyttiin näitä, jotta päästään käsitykseen, että minkälainen investointi ja miten tästä sitten eteenpäin päästäisiin. Se, mikä oli huomattava, meillä on tällä hetkellä Ylläksellä käytössä useampia karttapalveluita. Meillä pyörii latukoneseurannat ja muut Infokissin päälle, ja sitten meillä Outdoor Activessa nämä niin reittikortit ja reittitieto, ja sitten Yllästiedostakin tulee yksi karttaesitys, missä on palvelut kartalla, osa palveluista myös Outdoor Activessa, ja sitten me maksetaan lisenssejä niin useaan eri paikkaan. Ja tässä työssä, tässä digitaalisen asiakaspalvelun kehittämisessä yhtenä osana oli karttapalveluiden selvittäminen, että olisiko siellä joku palvelu, mikä toimisi paremmin ja ketterämmin. Ja tällä hetkellä meillä on sellainen ongelma, että kun päivität yhteen paikkaan, niin se ei päivity suoraan moneen paikkaan, niin olisiko mitään semmoista, mikä olisi kätevä käyttää ja järkevän hintainen ja muuta. Ja tässä selvitystyössä kävi ilmi, että toistaiseksi palvelua ei ole tiedossa, mikä palvelisi kaikilta osin näitä Ylläksen tarpeita. Mut sen sijaan niin jossain vaiheessa matkaa löytyi sellainen toimija, joka olisi kiinnostunut kehittämään tämmöisen järjestelmän. Tuossa lukee tuo karttapalvelu, siellä on tuommoiset esimerkkikuvat piirrelty ja niin kuin, tämän toimijan kanssa yhteistyössä on mahdollista kehittää semmoinen järjestelmä. Sitä sen verran tuli tutkittua taustaa siitä, että niin kuin tällä omalla tiedolla niin näen, että siellä ehkä se kehityspotentiaali voisi oikeasti olla, että semmoinen järjestelmä voisi tulla niin kuin tehtyä valmiiksi ja toimivaksi asti. Niin siltä osin saattaisi olla järkeväkin ratkaisu. Mutta niin kuin sanoin, niin valmista palvelua ei tällä hetkellä ole tiedossa, mikä palvelisi sillä tavalla kuin me tarvitsisimme. Mennään seuraavalle sivulle. Eli tässä sitten, että jos olisi lähdetty sitä olemassa olevaa saittia kehittämään, eli syksyllä saatiin tietoa, että investointiin ei ole rahaa varattuna, ja tällä hankerahallahan koodausta ei saa tehdä, eli aina koodaus on investointi, me ollaan kehityshanke. Tässä on nyt leiskoja, mitä me tehtiin viime alkuvuodesta, eli se, että olisi lähdetty testaamaan maastopyöräilysivua ylläs.fiillä, että miten se tuon tehdyn demomallin mukaan olisi voinut toimia, ja tässä on nyt esimerkkejä, että miltä se olisi voinut näyttää. Joo, mennäänkö seuraavaan? Tässä on vähän sit ihan lukuja siitä kartasta, eli miksi se kartan digitalisoiminen on tosi tärkeä juttu, ja se on erityisesti matkailuyhdistykselle tärkeä juttu. Eli tässä on talvikartan myynti ihan lukuina. Ei ole ihan eksakteja lukuja, pikkasen muutin niitä, mutta nuo prosenttimäärät on oikeat, eli ei paljasteta liikesalaista tietoa. Mutta nähdään se, että se paperisen kartan myynti se on vaan niin kuin laskeva, että vaikka korona tuli, niin se laski vähän enempi, mutta se laski jo aikaisempana vuonna aika paljon. Ja samaan tahtiin toi sähköisen kartan, mikä meillä on käytössä, niin se on ollut aikanaan teknologiansa huippua. Sen myyminen ja sen käyttäminen ja sen käyttökokemus ei kuitenkaan vastaa enää tämän päivän asiakkaiden halua sitä käyttää, ja se kyllä kasvaa, mutta se ei kasva niin kuin siinä samassa suhteessa kuin se tuotto siitä kartasta. Ja jos me ajatellaan, että meidän ladut maksaa ja talvipolut, niin yli 500 000 vuodessa, ja entistä enempihän meidän pitäisi saada sitä painetta sinne loppukäyttäjän suhteen. Ja sitten kun me mennään tähän meidän hankkeeseen, niin miksi me ollaan tässä mukana, niin tässähän tilanne on se, että kunta vastaa kesäreitistöstä tällä alueella, suurimmasta osasta Metsähallitus, mutta selkeästi kunnankin korjausvelka kasvaa vuosi vuodelta, ja se on aika huomattava. Eli jos me halutaan kehittää kesäreitistöä, niin me tarvitaan myös tuote, että me pystytään myymään sitä myös kesällä. Ja myös niin, että se loppukäyttäjä osallistuu näihin meidän reitin korjaustöihin, niin talvella kuin kesällä. Niin sen takia tuo karttapalvelun mukanapito niin on aika tärkeää, että meillä on sellainen, mistä se asiakas on valmis maksamaan.
Eli kun kartan saa ilmaiseksi aika monesta paikasta, niin meillä pitää olla tuote, että se saa lisäarvoa. Joo, sen lisäksi niin nuo karttapalvelut, niin jos ne on hyvät, niin siitä se asiakas saa semmoisen hyödyn, mistä se on myös valmis maksamaan. No sitten meillä on Outdoor Active, eli meidän reittihaku, missä meillä on reittejä. Ja mitä me ollaan hankkeen aikana tehty, niin siellä löytyy nyt 26 reittikuvausta. Ja nämä on Joelin aika pitkälle. Timo on täällä katsomassa kanssa. Timolla on kokemusta näistä ja Metsähallituksen porukka on tehnyt näitä reittikuvauksia. Mutta mitä sä nostasit niistä esille? Joo, eli tässähän on hankeaikana kirjoitettu toistakymmentä maastopyöräilyreittikuvausta. Sen lisäksi ollaan tehty vaativuusluokittelutyötä ja määritelty vähän sitä, että mikä se maastopyöräilyreitin vaativuusluokittelujärjestelmä on. Täydennettiin vähän Reila-hankkeen tekeleitä. Ja voin sanoa, että tekeleitä kyllä siellä kyllä itsellä pippelissä. Ja sitten talvipyöräilyluokkaa Metsähallituksen kanssa yhteistyössä lähdettiin ajamaan muistaakseni lokakuussa tänne järjestelmään, jotta meillä ei olisi kesäpyöräily ja talvipyöräily sekaisin täällä. Ja nyt se tuli jo tänä kesänä, olisiko se ollut heinäkuussa saatiin se luokka. Se toimii Metsähallituksen järjestelmässä, mutta se ei toimi täällä Ylläksen järjestelmässä ja Metsähallitus saa sivuillensa talvipyöräilyreitit ja ne näkyy ne Metsähallituksen reitit meidän sivuilla, jotka on meidän alueella, mutta ne näkyy taas maastopyöräilyn alla. Ja siellä on semmoinen ongelma tuolla järjestelmässä, että meidän tuo järjestelmä lukee jotain eri puuta kuin Metsähallituksen järjestelmä ja toistaiseksi sitä ei ole vielä selvitetty, että mitä se nyt sitten niin kuin vaatii virallisesti, että se myös meidänkin sivun alla se talvipyöräily erotettaisiin, koska se on aika olennainen osa. Me on tehty sinne niitä talvipyöräilyreittejä, kuvauksia muutamia myös niin kuin niiden maastopyöräilyreittikuvausten lisäksi. Sen lisäksi on kirjoitettu reittikuvauksen kirjoitusohje, mitä jos joku haluaa kirjoittaa reittikuvauksia, niin se on tehty maastopyöräilyn näkökulmasta, mutta sitä soveltamalla voi tehdä vaikka polkujuoksureittejä, jos joku haluaa. Ja sikäli mikäli on innokkaata alueella olijoita ja paikallistuntemusta omaavia henkilöitä, niin uskoisin, että Eliaksen yhteyttä ottamalla niin on mahdollista päästä osallistumaan yhteisöllisesti ainakin tämmöisiin reittikuvauksiin tekohommiin. Kyllä. Jaha, katsotaanpa. Me olemme solmussa, katsotaan jotain mikrofoni. Miten ylläs.fi-sivujen kehittäminen nyt etenee? Tarvetta kehittämiseen on isolla kirjoitettu ja hankkeessa on tehty hyvää pohjatyötä myös sivujen kehittämiseen. Mikä on syytä ottaa huomioon ja hyödyntää? Joo, tämä nettisivustahan on Visit Ylläksen alla ja he sitä sitten niin kuin liidaa tätä nettisivukehitystä. Tällä hetkellähän tilanne on se että siellä on yksi uusi työntekijä ainakin 4 kuukautta käsittääkseni tekemässä sivuja. Haluatko Janne täydentää, jos haluaa? Niin. Raha, Janne huusi tuolta, niin on vastaus tähän kysymykseen. Mutta joo, kyllä siellä ja ajantasalle tietoja parhaillaan ollaan tekemässä, mutta se kokonaisuudistus on varmaan sitten vähän pidemmän aikavälin projekti. Ja toki tosiaan me toivotaan, että nuo hankkeen tekemät työt on siellä mukana, koska siihen on aika iso rahamäärä laitettu siihen alustavaan työhön. Tosiaan vielä tuosta talvipyöräilyluokasta ja tuosta luontoon.fi, niin kuin Joel sanoi, niin ne samat, mitkä löytyy luontoon.fi-sivulta, mitkä on kansallispuistoon kirjoitettu, niin löytyy myös ylläs.fi-sivulta. Eli kun te ohjaatte asiakkaita, niin ylläs.filtä löytyy myös Metsähallituksen kirjoittamat reitit. Ja Metsähallitus on myös upottanut noita meidän videoita, mitä me ollaan tehty, niin löytyy luontoon.fi-sivun kautta. Muun muassa meidän opasvideo talvipyöräilyyn löytyy tuolta talvipyöräilyreittien alta. Juuri näin. Toisinpäin ne ei toimi ristiin, eli Ylläksen reitit ei näy siellä Metsähallituksen palvelussa. Mun käsittääkseni asia on näin, en ole nyt sitä tarkistanut. Sen lisäksi, mitä hanke on tehnyt tuohon Outdoor Active-sivun näyttämiseen, niin hankerahalla
korjattiin tai kehitettiin ja pikkusen parannettiin noita sen niin kuin, kuinka sitä sivua näytetään ja miten ne haut toimii ja miten ne vierii sieltä, niin nyt se on vähän käyttäjäystävällisempi. Plus, että nyt tällä hetkellä se toimii myös siten, että voimme viitata suoraan johonkin lajiin, jos halutaan vaikka näyttää suoraan maastopyöräilyreitit, niin se onnistui myös, niin se muutettiin semmoiseksi se järjestelmä. Ja siihen käytettiin hankerahaa koodaamiseen poikkeuksellisesti ja etukäteen tietenkin varmistettiin, että se rahoittajalle passasi. No sitten mennään seuraavaan työpakettiin. Viestintä ja tiedottaminen. Eli hankkeessa kiinnitetään huomiota sekä sisäiseen että ulkoiseen viestintään ja tiedottamiseen. Matkailualan kokonaisvaltaisessa kehittämisessä on tärkeää, että alueen toimijat ovat tietoisia toistensa tekemisestä. Onnistunut sisäinen viestintä ja vuorovaikutus parantaa toimijoiden välistä luottamusta, synnyttää ideoita ja kehittää alueen kilpailukykyä. Hankkeessa selvitetään alueen sisäisen viestinnän tilaa ja parannetaan alueen sisäisen viestinnän toimintaedellytyksiä sekä luodaan hankkeen sisäiset viestintäkanavat. Matkailualueen vetovoimaisuus perustuu vahvasti kohteessa olevien mielikuvien ja brändin varaan. Maastopyöräilymatkailukohteen kehittämisessä on ensiarvoisen tärkeää viestiä oikealla tavalla oikeaan aikaan oikeassa viestintäkanavissa. Hankkeessa selvitetään parhaat viestintäkanavat maastopyöräilyn eri kohderyhmien saavuttamiseksi ja tiedotetaan hankkeen toimista ja alueen kehityksestä. Tiedottamisen työkaluna voidaan käyttää esimerkiksi sosiaalisen median kanavia, uutiskirjeitä, lehdistöä, työpajoja, seminaareja ja pyöräilytapahtumia. Ja lähdetään katsomaan, mitä me ollaan tehty. Eli me lähdettiin vähän selvittämään, että mikä se tämän hetken tilanne on. Ja mä vähän tässä piirtelin matkan varrella jo tällaista kuvaa, että mikä se meidän sisäisen viestinnän tilanne on. Ja, meillä on oikeastaan sisäinen viestintä alueella tapahtuu hyvin pitkälle 2 kanavaa pitkin, ja ne on sähköposti ja Facebook. Ja sähköpostissakin, kun me katsotaan, niin meillä on matkailuyhdistyksen asiakkaat, meillä on Visit Ylläksen asiakkaat, osa on samoja, osa on erikseen. Sitten meillä tuli hanke, joka palvelee kaikkia, eli olit jäsen tai et, niin hanke palvelee kaikkia. Ja sitä sähköpostia oli aika paljon. No sitten Facebook-ryhmiä on erilaisia eri käyttötarkoituksessa, mutta jos ajatellaan aluetta, niin meillä on aika paljon niitä Facebook-ryhmiä. Eli meillä on ensin, mikä oli perustettu Ylläs ympärivuotiseksi niin sanottu, mihin pääsit sisään vain kysymällä ryhmä, missä oli tarkoitus jakaa alueen tietoa. No sitten tuli tämä yleinen Ylläs ympärivuotiseksi, mikä me perustettiin, että me saatiin näistä tapahtumista mahdollisimman paljon jaettua tietoa. Visit Ylläs perusti aika vastikään tuon Visit Ylläksen viestintäkanavan, jossa on 146 jäsentä tällä hetkellä. No sitten meillä on, jos me ajatellaan, niin meillä ei ole oikeastaan viestintäkanavia, niin meillä ei ole sit niinku alueen työntekijöiden välisiä kanaviahan meillä ei ole olemassa. Siihen löytyy Facebook-ryhmä Ylläs Season Workers, ja siinä jos katsotaan, niin siinä on aika moni yrittäjä myös mukana. Eli toi on ehkä niinku kattavin ryhmä tällä hetkellä, mikä toimii. Sitten kun me mennään ulkoisen viestintään, niin meillä on tietenkin virallinen kanava Ylläs, mutta sitten meillä on matkailuyhdistyksen alla, mitä viestitään, niin on moottorikelkkareitit oma ryhmä, ladut oma ryhmä ja Ylläs Bike Trails. Ja sitten kun me katsottiin sen viestintää, niin siinä oikeastaan talvipolkujen hoitajilla on se viestintävastuu. Mutta sitten se oikeastaan, kun se on Ylläksen pyöräreitit, niin sitten kesällä tuli jo palautetta, että täällä on edelleen talven viimeiset ajot täällä ryhmässä. Eli tässä on ehkä sellainen yksi jatkokehityksen paikka, mitä kannattaa miettiä ja aika paljon analysoida, että mikä se keino on. Sitten meillä on vielä tuo Ylläs Outdoors, jota ei missään nimessä kannata unohtaa, koska siellähän käydään niin kaikki kyläläiset, paikalliset, Ylläksen ystävät, matkailijat, vierailijat, niin siellä käydään aika moninaista keskustelua. Ja se on myös yksi viestintäkanava. Me kirjattiin vähän sitä nykytilannetta läpi. Meillä löytyy tuolta vähän reilu 20-sivuinen koonti siitä, että mikä se nykytila on. Ja me ollaan myös kirjoitettu viestintäsuunnitelman pohja, jota sitten alueen toimijoiden
odotetaan täydentävän. Eli me ollaan tehty se pohja, mutta sit sitä pitäisi jatkaa, että siitä päästäisiin eteenpäin. Ja yksi tärkeä osa-alue siellä on kriisiviestintä, niin sen suunnitelman päivitys on yksi sellainen, mikä nousee selkeästi esille. Joo, sen verran korjaita alueorganisaatioiden. Kyllä. Se on niin kuin heillä on pallo siitä eteenpäin sitten. Ja tätä jos me katsotaan, niin me ollaan myös käyty aika paljon läpi, eli yleisiä alustoja. Tällä hetkellä alustoja olisi aika paljon käytössä, mutta nyt tullaan tähän organisaatiorajojen yhteensovittamiseen, eli Housebase, mikä on käytössä esimerkiksi Inari-Ivalo Saariselkä-alueella ja Business Finlandilla, Visit Finlandilla, TEMillä on yksi sellainen alusta, mistä pystytään myös jakamaan eri ryhmiin ja eri työskentelytiloihin, mutta pystyttäisiin sitä semmoista moninaista jakoa tekemään niin, että se viesti kulkee kaikille. Et tuolla esimerkiksi mun sähköpostista otettu kuva, niin siellä lukee Visit Finland Datahubissa, niin mä tiedän, että siellä työtilassa on uusi viesti, niin se tulee mulle sähköpostiin ja mä voin käydä lukemassa sen sitten sieltä Datahubista ja käydä sitten keskustelua siellä. Eli tämmöinen interaktiivinen viestintäkanava alueella selkeästi tarvitaan. Sitten myös meillä on alueellista viestintää. Kiitos Satulle. Me tehtiin Satun kanssa yhteistyötä. Me saatiin kesään viestittyä Googleissa, joka on meidän luetuin aikakausilehti, sanomalehti. Me tehtiin yhteensä kolmen lehteen kesällä artikkelit. Me saatiin viestittyä eri asioita Googleissa. Ja tämä oli mukava yhteistyö, mitä Googlen kanssa tehtiin. Joo, keskiaukeama tila oli sieltä. Mennäänkö eteenpäin? Ja sitten järjestettiin maastopyöräilyseminaarit. Tämä hankesuunnitelman mukaisesti järjestetään yhtä aikaa Ylläs MTB-tapahtuman kanssa. Vuosi sitten järjestettiin elokuun lopussa, oliko viimeinen viikonloppu, ja silloin meillä oli tämä sali yli puoli täynnä, että oli aika mukavasti porukkaa. Aika paljon oli myös maastopyöräilijöitä, koska se oli maastopyöräilytapahtuman kanssa yhtä aikaa. Pääpuhujana Leo Kokkonen, sitten meillä oli Nuuksion kansallispuiston puistojohtaja, muistaakseni oli Harrin titteli, ja hyvin maastopyöräily keskeistä asiaa oli silloin. Tänä vuonna tilaisuus siirrettiin syksylle, koska tuo maastopyöräilytapahtuma peruttiin. Tässä itse asiassa taisi muuttua virtuaaliseksi loppupeleistä, niin me haluttiin kuitenkin pitää tämä seminaari sitten ihan paikan päällä. Sitten se striimattiin ja meillä oli 60 henkeä salissa ja yli 100 seurasi striimiä ja katseltiin tuossa äsken tilastoja striimistä, niin yli 300 kertaa se on sitten katsottu jälkeenpäin. Tänä vuonna aiheena oli mitä kuuluu maastopyöräilylle Suomessa ja me kerättiin tänne maastopyöräilyn kehittäjät tänne Ylläkselle kertomaan ja keskustelemaan maastopyöräilyn kehittämisestä. Ja molemmissa seminaaritilaisuuksissa niihin liittyen, niin sitten oli semmoinen pienempi tilaisuus, mikä oli sitten joko näiden kehittäjien kesken tai sitten alueyrittäjien kesken, että pysty keskustelemaan asioista. Ja tuossa jos joku ei ole vielä kuunnellut tai ei ollut tuossa maastopyöräilyseminaarissa, niin tämän syksyn löytyy ylläs.fi kautta Ylläs ympärivuotiseksi sivujen kautta, niin löytyy se ja voi hyppiä ja voi kelatakin. Joo, voi katsoa myös uudestaan hidastettuna, jos haluaa katsoa tarkemmin. No sitten me puhutaan viestinnästä, niin me puhutaan maastopyöräilystä ja me tiedetään, että se maastopyöräily ei nyt kaikkia Ylläksen kävijöitä miellytä. Ja tämäkin on otettava huomioon ja se mitä me tehtiin silloin viime syksynä, niin me pidettiin toriparlamentti, kun silloinhan sitä palautetta alkoi tulemaan, että kävelijät koki, että pyöräily valtaa tilaa. Ja siitä oikeastaan lähdettiin sitten viemään asioita eteenpäin. Syntyi pyörän säilytysteline, nyt sanoin väärän sanan, siis pyörätelinen malli. Jos joku haluaa sen yksinkertaisen tehdä, niin Joelilta saa kuvat, siihen löytyy myös masterplanista. Pyöräkelloja me testattiin, kellot nousee muuten edelleen yksi suurimmista palautteista. Se on jännä, että miten ne on. Me yritettiin tilata niitä lehmänkelloja,
Mutta meidän minimitilaus olisi ollut, että me olisi Suomeen ne saatu niin 500 kappaletta. Me ei ihan uskallettu meidän flat ratea 500 lehmänkelloa ostaa. Mutta malli on edelleen olemassa ja joku voi sen tästä niin kuin ottaa, jos katsoo niin kuin hyväksi. Se, mitä me tehtiin yhdessä tälle vuodelle, niin päätettiin parantaa sitä viestintää Metsähallituksen kanssa yhdessä. Eli Heidin kanssa ideoitiin tämmöinen reittitupakiertue, joka kiersi tosiaan Kesängillä 3 päivänä, Jouninkaupaneessa 3 päivänä ja sitten Ylösjärvellä Sport Resortin edessä oltiin 3 päivänä. Ja Heidillä oli mahdollisuus palkata ihan työntekijöitä siihen. Me saatiin opiskelijoita 3 eri koulusta, eräopiskelijoita ja Humakin ammattikorkeakouluopiskelijoita sit mukaan. Ja erityiskiitos Ylläksen ystäville, jotka oli myös talkoilemassa, ja Ylläsjärven kyläyhdistykselle. Eli me saatiin henkilökuntaa sitä kautta niin tuonne reittituvalle, mutta myös sinne maastoon. Ja siitä kerätyn palautteen perusteella niin oikeastaan kaikki rangerit, jotka kiersi tuolla maastossa ja me, ketkä jututettiin tuolla reittituvallakin ihmisiä, niin 1-2 asiakasta päivän aikana koki maastopyöräily ja maastopyöräilijät ongelmaksi. Ja jos me mietitään Ruskalla, niin niitä kohtaamisia oli aika paljon. Eli just tämä, että meillä on se ryhmä, mikä meidän pitää tiedostaa, meidän pitää sovittaa näitä lajeja yhteen. Se vaan, että kuunnellaan kaikkia, ei vaan niitä kovaäänisiä. Ja mä tässä käyttäisin sitä vertausta, että aika moni varmaan muistaa, Joel ei muistanut, Joel on sen verran nuorempi, mutta kun lumilautailu tuli lajina, niin vielä Jenkeissä 2000-luvun alussa niin oli keskuksia, jotka kielsi lumilautailijan, koska lumilautailija sotki hissilinjaa ja ei nähnyt takaa ja muuta. Et aina kun uusi laji tulee, niin meillä on myös kasvukipuja. Täällä oli Maikulla kysymys. Kyllä, Maikku just sanoi hyvän, että luisteluhiihtohan oli myös aikanaan sellainen, joka aiheutti paljon puhetta, kun luistelu sotki latuja. Mutta tämä kiertue oli tosi kiva, siis ne, jotka oli töissä, niin niiltä saatu palaute oli tosi positiivista ja ehdottomasti sellainen, mitä kannattaa jatkaa. Asiakaspalvelupiste Jouninkaupalla ja tuolla Sport Resortilla, niin siinä asiakkaat toivovat, että se olisi aina siinä, että se oli selkeä niin kuin toive, että saa kysyä. Että Martan kanssa, kun siellä oltiin, niin siellä oli silmälasiliikkeestä lähtien niin niitä kysymyksiä, eli selkeästi asiakkaiden pariin rantautuminen. Sitten kun meillä luki ensimmäisessä mainoksessa, että me ollaan kukaksen päällä, niin me saatiin myös ensimmäiset palautteet, kun rangerit eivät olleetkaan kukaksen päällä, vaan olivatkin alhaalla, että niin kuin aika hyvin oli luettu meidän tiedotteita. No niin, ja sitten päästään tähän kesään muihin toimintoihin, ja tuossa alkukesästä tehtiin hankessahan toimitaan siten, että tehdään aina jonkunnäköinen lyhyemmän ajan toimintasuunnitelma, ja sitten sitä toteutetaan, ja sitten suunnitellaan lisää, että mitä tehdään seuraavalla jaksolla, ja katsotaan, mitä on tehty, ja tähän nyt on laitettu meidän tämän kesän agenda, mitä ollaan tänä kesänä tällä hankkeella tehty. Vihreä pallo on toteutettu, sininen on jollakin tapaa ollut vielä keskeneräinen parisen viikkoa sitten, mistä tämä on tämä kuva, ja sitten muutamia juttuja on todettu, että nyt ei toteuteta tässä vaiheessa. Aika aktiivinen kesä oli maastokartoituksia 5 viikkoa. No ihan 5 viikkoa en ole ollut maastossa koko hankkeen aikana. Reilu 30 maastopäivää on ollut, ja niistä on 10 tänä kesänä pidetty. Ja noista vähän myöhemmin lisää. Sitten siihen liittyy datan käsittely. Videoita on toteutettu, nekin tulee myöhemmin. Maastopyöräilyetiketti liittyen tuohon yhteistoimintaan ja maastossa liikkumiseen pyörällä. Työkalusettien yhteistilaus, eli ideoitin näistä yhteistilausta. Tämä meni käytännössä siten, että me informoitiin, minkälaisia työkaluja kannattaa hankkia, jos haluaa olla esimerkiksi pyöräilijäystävällinen erämaakahvila, niin mitä sieltä kannattaisi löytyä, jotta sitten kun se pyörä olisi pannut sinne lähistölle, niin pystyy sitten sitä pikkusen fiksaamaan tarvittaessa.
Muutamia työkalujuttuja on mun tietojen mukaan ostettu sitten sillä tavalla, että niitä tietoja on käytetty hyväksi. Kukaan ei tarjonnut sellaista kokonaissettiä, vaikka sitä vähän siihen suuntaan yritettiin viedä. Pyöräillä ystävällisten palveluiden kriteerit, nämä on tehty ja niin kuin oli puhetta, niin näitä yrityksiä on jo sertifioitu. Reittivaikeusasteiden määrittely ja luokittelu on viety eteenpäin ja siitä on olemassa. Ja tämä on sellainen asia, mikä kannattaisi esimerkiksi Pyörämatkailukeskuksen niin kuin ottaa kopiksi ja sitten kansallistaa jollakin tavalla, jos ne ei ole samat kuin meillä on, mutta jollakin tavalla yhtenäistää tätä kansallisesti, niin se palvelisi sitten maastopyöräilijöitä ja yhteisöjä paremmin. Valokuvia on otettu etenkin noiden videokuvausten yhteydessä. Reittikuvauksia on muutamia kirjoitettu tänäkin kesänä. Ne on vielä kesken aika isolta osin. Ja sitten me lisättiin tuonne Ylläsjärven kyläyhdistyksen tuottamaan materiaalia kanssa. He on tuottanut, niin ne vietiin sitten sinne järjestelmään. Saavutettavuustyö on kesken, koska sehän ei ole koskaan valmis, niin sitä on edistetty ja tulee edistää lisää. Vierailu- ja asiakaspalautteita maastopyöräily seminaari pidettiin. Kyselytutkimuskin tuli selväksi, että se on tehty ja maksatuksia on tehty tänäkin kesänä. Yksi vielä pitäisi niin omalta työpöydältä lähteä, eli saadaan EU-sta rahaa takaisin, kun ensin ollaan käytetty rahaa. GPS-testaus oli tarkoitus testata GPS-laitteita ja luoda sinne GPS on semmoinen sisältö, missä olisi ylläksen nämä viralliset reitit ja sitten tulisi semmoinen pieni brosyyri, mistä voi niin lukea sitä reittiä, sitten vaan nappaa sen reitin ja lähdet ajaa, mutta käytännössä ne ei ole ollut niin paljon aikaa, että tuon olisi voinut laadukkaasti tehdä, koska sitä ei huonosti pysty tekemään, mutta se on erittäin mielenkiintoinen salkkuosi. Työpajat, koronatukien tiedottamista, sparrailua, Google-lehtijuttuja ja muuta, mitä ollaan tässä esitelty. Ja sitten tuolla on tuommoista ekstraa, mikä ei ollut suunnitelmassa, mutta on tehty, niin kunnan reitti-investointiin, niin siihen päivitettiin vähän dataa, kun meidän tuosta Backmaster-pläänistä on irrotettu sinne settiä. Tämä Ranger-kiertue ja Kunta-TV ja Pyörämatkailukeskus asia. Meillä oli yhteistyötä niissä. KV Famtripit on keskeytetty valmistelut, koska ei tiedetä tulevasta. Ja sitten toi kesäaukiolo ja varastilan seuranta siirtyi Visit Ylläksen touhuiksi. Kysymyksiä kesän agendasta tähän mennessä mitään tehyistä jutuista. Helillä lisättävää tähän. Tuleeko linjan kautta mitään kysymyksiä tai palautetta? Sitäkin me mielellään halutaan. Saa kirjoittaa sinne ihan rauhassa ja Janne huikkasee meille, jos linjoilta tulee kysymyksiä. Mutta yksi, mikä lisättiin tähän hankkeeseen, niin se, että meillä on tuotteita ja me ollaan Lapin tärkein kesäkohde jatkossa, niin saavutettavuus on yksi kriteeri. Ja tässä pääsin mukaan sitten alueorganisaatioiden kanssa tehtävään saavutettavuustyöhön. Tämähän on se meidän kesän klikki. Niin kuin me nähtiin tuosta tutkimuksestakin, niin meille olisi haluttu päästä useammin junalla, meille haluttaisiin päästä useammin lentokoneella. Ja tätä työtä on tehty. Ja mä nostin oikeastaan tuossa niinku 3 lentoyhtiötä esille. Eli kun me katsotaan kesän dataa, niin Finnairhan meille lentää. Tänä vuonna aloitti vasta elokuun alussa tilanteen vuoksi, mikä nyt on. Mut se tulee kesällä pääsääntöisesti sillä rinkikoneella Ivalo-Kittilä Helsinki. Ja aikaisempina vuosina, kun sitä dataa lähdettiin penkomaan, niin se kone on purkanut oikeastaan Ivaloon. Eli se Kittilään tuleva asiakas on aika pieni osa, mikä siellä on ollut. Ja sitäkin kun lähdettiin sitten katsomaan vähän tarkemmin, että mistä se johtuu, niin Ivalo möi tosi paljon matkanjärjestäjäkauppaa. Eli se matkanjärjestäjäkauppa täytti siitä koneesta jo niin paljon sitä kapasiteettia, että meidän asiakkaat, jotka oli indismatkailijoita pääsääntöisesti, niin lentojen hinnat meni niin korkeaksi. Lisäksi siellä on aikataulullisia haasteita, eli meillähän ei esimerkiksi pitkän viikonlopun viettäminen onnistu, koska esimerkiksi viikonloppuna niin meillä lähtee sunnuntai-aamukone todella aikaisin ja seuraava lähtee vasta maanantai-iltana iltakone. Ja nämä oli sellaisia tekijöitä, mitä me ollaan yritetty tuonne Finnairille kovasti viestiä, että tämä on yksi niin kuin tärkeä juttu, että me myös saadaan se niin kuin huomattiin, niin se oma mökkiläinen on kuitenkin kesän
aika monelle tärkeä asiakas myös, että me saataisiin sitä niin kuin kiertoa tulemaan kesällä. Koronan myötä niin tuo Lufthansa on tuolla, eli tuolta Levin ja Muonion kanssa me yhdistettiin voimia ja Finavian kanssa on käyty keskustelua nyt puoli vuotta, että me tehdään semmoista yhteismarkkinointia noille lentoyhtiöille, eli meillä on Kittilän lentoasema, josta sä saavutat 50 000 petipaikkaa, 3 täysin erilaista kohdetta. Eli me ei voida tuommoiselle lentoyhtiölle niin kuin mennä yhtenä ylläksenä tai yhtenä levinä tai yhtenä muoniona, vaan meidän pitää yhdistää ne voimat ja käydä keskustelua, että hei, se 50 000 petipaikkaa kuulostaa jo paremmalta kuin se 20 000. Että ne on oikeasti kiinnostuneita. Ja Lufthansa on siksi tuossa, koska selkeästi me nähtiin, että mehän oltiin kesän suhteen kaikkien lentoyhtiöiden listoilla 200 jotain odotusvuorolla. Eli kun lentoyhtiöille on paljon kannattavampaa kesällä viedä asiakkaita Välimerelle kuin tuoda tänne. Eli meidän lentosarjat ei ole yhtä kattavia kuin johonkin Kreetalle, niin kannattaa lentää sinne. Talvella taas sitä lentokonekapasiteettia on tarjolla ja se on tukenut meidän niin kuin talvimatkailun edistämistä huomattavasti, koska ne Välimeri poistuu siitä matkalta. Nyt kuitenkin koronan myötä niin selkeästi löytyy lentoyhtiöitä, joiden listoilla niin Suomi puhtaana maana nousee huomattavasti. Ja tämä on semmoista tärkeää työtä, mitä kannattaa ihan ehdottomasti jatkaa, että jatkossa niin me saataisiin muukin kuin Finnairi kerran päivässä laskeutumaan Kittilään. Koska se on se meidän avaintekijä, kun me kansainvälisiä markkinoita katsotaan. Mutta katsotaan, mitä tuossa lentoyhtiön maailmassa ylipäätänsä tapahtuu. Viesti, mitä saavutettavuusryhmistä muista maita ja muita, mitä on tullut, niin on selkeä se, että kaikki valmistautuu siihen, että kun matkailu aukeaa. Eli se aukeaa kyllä, kun tämä on maailmanlaajuinen kriisi, niin kaikki on niin kuin valmiina. Ja toivotaan, että lentoyhtiöt pysyy mukana. Täällä on kysymys. Kysymys on linjoilla. Joel lukee, että kuullaan tännekin. No niin, katsotaanpa osaako sitä lukea vielä. Kysymys kuuluu Jaanalta, miten Kolarin yöjunaan saa pyörän mukaan tai miten siihen suhtaudutaan VR:llä? Onnistuuko myös maastopyöräkata Fatbike, miten jatkokuljetus bussissa? Bussissa ilmeisesti ollut, jos sattuu jäämään tilaa, on pyörän saanut mukaan. Oletteko tähän kehitelleet mitään tai ajatuksia? Junamatkustus oli aika suosittua kesällä ja omien pyörien kanssa tuli aika moni. Kyllä, tämä oli hyvä kysymys, Jaana, ja päästään tuohon seuraavaan VR:ään. Eli kesän saavutettavuuden osaltahan VR tuli 2 junalla tänä vuonna, ja tulee myös ensi kesänä vain 2 junalla, johtuen niistä ratatöistä tuolla Seinäjoen alapuolella. Ja tänä kesänähän VR, me viime vuonna jo viestittiin niille, että miten pyörien tulo, mutta VR ei ollut siihen niin kuin valmistautunut, siellä on ongelma se, että pyörämatkailukeskus tekee VR:n kanssa nyt kovasti töitä. Taneli on täällä katsomossa kanssa. Ongelma on se, että ne telineet, mitkä on pyörille, niin niihin ei voida laittaa pyörää esimerkiksi. Se tukkii kaikki ne pyöräpaikat, mitä siinä on siinä koneessa. Ja se viesti, mikä VR:ltä on tullut, että he kehittää siihen ratkaisuja, että he sais niinku kuljetettua ne pyörät. Mutta tänä kesänähän ongelma oli se, että asiakas pääsi kyllä junaan, mutta pyörä ei. Eli näitäkin tapahtuu aika monta. Samoin kuin pyöriä oli auton katoilla, niin ne ei sitten mahtunutkaan välttämättä siihen yöjunaan. Samahan on matkahuollon kanssa. Matkahuollon kanssa viime syksystä asti on käyty keskustelua aika isollakin rintamalla, että se meidän moni muukin alue. Eli matkahuollossahan on myös niin, että osa liikennöitsijöistä ei ota pyöriä ollenkaan kyytiin. Ensimmäinen vastaus oli vakuutukset. Toinen on sitten se, että miten se pyörä on pakattu. Ja matkahuolto sitä niin kuin isona organisaationa selvitti, mutta sitten jokainen liikennöitsijä kuitenkin tekee loppupeleissä se ratkaisu. Ja tämä ongelmahan nousee, kun pyöräily kasvaa nyt ympäri Suomen, niin tämä on tullut monessa muussakin vastaan, että varsinkin pääkaupunkiseudulta lähiliikenteessä niin pyörien kuljetus on jo. Miten se on toteutettu Euroopassa, oli kysymys täältä Maikulta. Hyvin moninaisesti.
mutta pääsääntöisesti näissä kohteissa, missä on pyöräilyä paljon, niin skipussihan on pyöräilypussi ja pyörät otetaan sisään. Tuohon vielä semmoinen kommentti on myös siten, että siellä joko linja-auto edessä tai takana on telineet, että se pyöräily, se asiakas käy itse sen pyörän sinne nostamassa ja sitten se auto huristelee. Jos täällä miettii esimerkiksi tuolta junalta tulevaa linja-autoa, ja jos sinne pitäisi saada parikymmentä pyörää kyytiin, niin kyllä mä lähtisin, että siihen linja-auton perään pistetään semmoinen kärry, mihin ne pyörät saadaan nostettua. Ja sitten ne mahtuu kyytiin ja siitähän kestää ottaa lisää hintaa. Kyllä se asiakas sen pyörän, kun se tänne sen haluaa, niin jonkun euron sitä varmasti on valmis maksamaan. Kyllä, ja tuossa keskellä onkin sitten taksi, joka on myös tärkeä saavutettavuus. Ja meidän täällä liikennöivät taksithan ottaa kaikki jo pyöriä kyytiin ja kaikilla on siihen olemassa olevat vehkeet olemassa, että pyörät saadaan kyytiin. Kyllä, eli hankkeen aikana tulee tuossa myöhemmin vielä esille, niin on lisätöitä, eli on käyty myös kärryvalmistajan kanssa keskusteluja ja piirretty prototyyppejä. Kiitos Elias nostosta, niin otetaan sekin, mutta on tosiaan vaihtoehtoja. Toi taksi on myös saavutettavuuden osalta, niin meillä työpajassa ideoitiin myös Rovaniemelle, koska sinnehän lentää kesälläkin useampi kone. Tämä oli ennen koronaa, niin meillähän on olemassa tilaustaksi. Tiesikö kaikki? Nyökyttää täällä ainakin toivottavasti linjan päässäkin, eli tilaustaksihan on olemassa nyt Rovaniemen lentokentältä ja Rovaniemen rautatieasemalta. Eli pääsee pyörän tai ilman. Se, mikä viimeisimpänä on tuon Visit Muonion kanssa selvitetty Kolarin rautatieasemalle vuokra-autojen mahdollisuuksia, koska nyt korona-aikana niin se nousee yksi sellainen tekijä, että nythän VR:lle tuli ulos tuolta pilottila, joka heillä oli viime talvena, niin että Rovaniemeltä voi ottaa vuokra-auton. Eli voi lipunoston yhteydessä varata myös Hertzin kautta vuokra-auton. Ja toi Visit Muoniossa Westerisen Niina jatkaa tuota keskustelua tältä osalta, että me saataisiin myös Kolariin. Se Kolari haastava siinä mielessä, että kun meille tulee yksi juna aamulla ja yksi lähtee illalla, tai sitten meillä tulee muutama, mutta ne tulee kaikki putkeen. Eli se autojen kierto on siinä vielä semmoinen pieni haaste meillä. Ei ongelma, vaan haaste. Mutta tosiaan, sitten tuossa on tuo Norweginia, eli myös talven osalta, vaikka kun me tehdään ympärivuotista, niin tämä on siksi tässä esimerkkinä, että miksi se talvi on meille niin tärkeä ja miten se vaikuttaa meidän kesään. Niin tämä oli esimerkki, kun Norweginia tuli vuoden alussa käymään täällä ja että heillä on liikaa kapasiteettia koneessa, että miten nyt niin kuin myydään niitä lentoja. Et jos ne ei täyty ne koneet, niin ensi vuonna meillä lentää vielä vähempi koneita tänne. Ja sama sitten myös, että jos ei me saada sitä talvea täytettyä, niin sitten se tarkoittaa sitä, että sitä kesän aukaisua on niin kuin entistä vaikeampi. Mulla on historia tuolla Kilroy Traversilta, niin mähän kävin läpi sen datan ja huomasin, että ei se myy, kun ei se pysty reitittämään mihinkään sen itse järjestelmä. Eli tämä on ihan selkeästi, tämä meni viestinnän ja ne pääsi korjaamaan sen ongelman. Eli meiltä ei päässyt maailmalle eikä maailmalta päässyt meille. Maailmalta pääsi kyllä Vaasaan ja Helsinkiin, mutta ei Kittilään. Ainoastaan Helsinki-Kittilä oli auki. Mutta nämä oli sellaisia löydöksiä, mitä tässä niin kuin löydettiin ja mitä tästä saavutettavuudesta voidaan nostaa esille. Joo, eli tilanne oli vissiin semmoinen, että lento ei näkynyt, vaikka koneet lensi. Kyllä. Onko se kiertuemökki myös ensi kesänä mahdollisesti Ylläksellä, jos vaikka yritysyhteistyönä saataisiin silloin tällöin siihen infotyöntekijä ja mahdollisesti myös kesäreittituotteiden myyntiä samalla? Tosi hyvä idea. En osaa vastata ainakaan minä, että onko se mökki ensi kesänä, mutta mökki on olemassa ja vastaanotto oli semmoinen, että suosittelisin, että sitä alueorganisaatiot edistää yhteistyössä Metsähallituksen kanssa. Niin mökkihän on siis Metsähallituksen Tope 1 hankkeessa ostettu peräkärry, jossa on mökki päällä.
Kyllä. Se on selkeä tarve, eli sisäinen liikenne on yhtä tärkeä kuin se muutenkin. Et niin kuin tuossa nähdään tutkimuksessa ja miten saavuit Ylläkselle, niin tässä on vielä nämä 2 kalvoa seuraavaksi tässä setissäkin. Niin, mitä enempi meillä tulee lentokoneella ja junalla asiakkaita, eli ilman omaa autoa, niin kaikki ne sisäisen liikkumisen välineet korostuu. Ja kun me tehtiin sitä ylläs.fi-demon testausta asiakkaille, niin siellä nousi tosi monessa vastauksessa se, että ei löydetä, miten Ylläkselle pääsee. Ja tämä on tosi iso haaste. Eli jos ei sulla ole omaa autoa, niin se on välillä vähän mahdotonta. Mitä me yritettiin myös tehdä tuossa ja on käyty kunnan kanssa keskustelua ja toivon, että joku sitä jatkaa, niin on se, että meidän pitäisi saada myös liikenne tästä Rovaniemelle, myös julkinen liikenne, joka meitä kyläläisiä täällä palvelisi, mutta myös palvelisi sitten matkailua. Eli se on yksi ja sitä me selvitettiin kanssa. Ja onko muita, Janne, kysymyksiä? Tanelilla on täällä kysymys. Tämä on hyvä kysymys, Taneli. Kiitos. Eli onko auton siirtopalveluista keskustellut, että jos haluaa ajaa täältä vaikka Leville, että auto siirtyisi, niin nyt täytyy sanoa, että tämä oli ihan uusi idea. Tätä ei ole kukaan niin kuin nostanut, mutta se, että mitä tänä vuonna jo tultiin, niin mitä kysytään ihan hirveästi, eli halutaan ajaa etappeja ja siihen tarvitaan tuotteita. Eli tuotteita ihan selkeästi, niille olisi ollut opaspalveluja ostajia tänä vuonna. Se, mikä tänä vuonna oli, niin tosiaan kaikilta takseilta löytyy jo hinnasto, eli pääset tästä, eli voit tilata Leville kyydin tai Leviltä tänne ja muihinkin lähikohteisiin, eli ne on. Meidän vaan sit siinä seuraava steppi on se, että me tehdään ne näkyväksi, että se asiakas löytää ne. Mä voin jatkaa vielä tuon sen verran, että bongasin tuossa Ylläksellä olleen auton siirtopalvelun ehkä kuukausi sitten. Katoin, että oliko varastamassa autoa, mutta näytti ihan lailliselta toiminnalta. Mutta täällä se palvelu on, mutta en tiedä kuka sitä tekee, mutta ymmärtääkseni täällä autot myös siirtyy, kun sen palvelun on ensin löytänyt. Ja tässä tullaan ehkä tämmöisen sisäisen viestinnän, niin kuin mitä nostettiin tuossa, että meillä on paljon jo palveluita tai meillä kehitetään, mutta meillä ei oikein kanavaa, että me kerrotaan toinen toisillemme niistä, tai saatiin, että me saataisiin se sinne asiakkaalle. Ja tämä on yksi semmoinen meidän niin kuin ehkä kivi, mitä kannattaisi lähteä pala palalta murskaamaan. No niin, ja sitten tämmöisiä vähän hankkeen ulkopuolelta tulleita asioita tässä välillä, eli jossakin niin olisiko se ollut toukokuussa, niin tuli tämmöinen bikepacking-asia agendalle ja se alkoi kiinnostaa ja sitten ohjausryhmällä käsiteltiin, että onko bikepacking semmoinen laji, mitä kannattaisi edistää ja ohjausryhmä oli sitä mieltä, että erittäin mielenkiintoinen ja Ylläksellä relevantti ja potentiaalinen maastopyöräilylaji, mitä voisi edistää. Ja hankkeella, mitä tehtiin, niin pidettiin tuonne bikepacking-palari, missä oli asiantuntijana Taneli Roinen, joka on täällä nytkin yleisössä tänään. Ja siinä oli sitten ympäri Lappia toimijoita kerätty kunnista ja kehitysyhtiöistä ja yrityksistä. Ja sen seurauksena sitten muutamien mutkien jälkeen niin Pyörämatkailukeskus hankkeisti tämmöisen reitin kehittämisen ja Taneli siellä on sitä nyt liidaamassa eteenpäin. Mutta tämä asia on edistynyt tästä sitten mukavasti ja näyttää, että menee kohti maalia. Ja tässä varmaan se, että nyt Tanelin nimi kannattaa ottaa esille, eli kaikki bikepackingiin liittyvät kysymykset, niin mä katson Tanelia täällä yleisössä, että saa varmaan olla yhteydessä. Kyllä, peukku nousi pystyyn. Taneli.Roininen miukumaaku.pyöräilymatkailukeskus.fi oli sähköposti Tanelille. Kysymys täältä kuuluu, että miten voi olla yhteydessä. No tuossa sanottiinkin tästä maastopyöräilyopasjärjestelmän kehittämisestä. Tämmöinen
järjestelmä, mikä menee tuohon eurooppalaiseen kehitettyyn järjestelmään, niin se on olemassa jo aika monessa Euroopan maassa. Se lanseerattiin pari vuotta sitten muun muassa Norjassa ja sai erittäin hyvän vastaanoton ja ihmiset on käynyt niitä kursseja ja on tykännyt niistä. Lähdettiin täällä kanssa miettimään, että saataisiko Suomessa tämmöinen vastaava järjestelmä kasaan ja mehän ei niin voida käynnistää toista hanketta hankkeena, mutta mä yhdistelin vähän niitä toimijoita ja Humakki sitten lähti hankkeesta ja se haki rahoitusta tuolta opetus- ja kulttuuriministeriöstä ja tällä hetkellä tilanne on se, että hakemus oli tosi hyvä ja sitä tykättiin ja rahakin tulisi, mutta hakija oli kuulemma väärä. Ja pitäisi olla ilmeisesti joku ry, joka on niin riittävän iso ja luotettava ja mukava, joka sitten sitä rahoitusta niin saisi. Ja tällä hetkellä meillä ei ole tiedossa, että kuka se voisi olla, koska Suomen latu ei halunnut lähteä tätä liidaamaan, niin voi vaikka allekirjoittaneille ilmiantaa sikäli, mikäli hoksaa tämmöisen tahon olevan. Kaikki on valmiina muuta kuin saataisiin vain joku, joka tämän pyörittää eteenpäin, niin saataisiin tämmöinen järjestelmä kehitettyä. Sitten siinä oli vähän muutakin siinä hakemuksessa. Siinä oli niin pyöräilytietouteen liittyvän portaalin kehittäminen, mutta tämä on semmoinen asia, mikä meni lähes niin kuin alkuun, mutta se ei ihan sitten lähtenyt. Pyöränkuljetuskärryjen kehitys on selvitetty, tästä oli vähän puhettakin, pari sanaa selvitetty alueyritysten kuljetuskärryjen tarvetta. Sitten se tuli vielä niin päin, että yritykset tahtoivat, että voitaisiinko me tehdä tämän eteen jotain. Selvitettiin, mitä tarvetta on, tyyppiä, kapasiteettia ja hintatasoa. Katsottiin, että ei ole oikein markkinoilla mitään valmiita tuotteita, mitkä olisivat suoraan niihin tarpeisiin vastaavia. Etittiin sopivaa toimia Euroopasta, joka voisi kehittää tämmöisiä, ei oikein löytynyt mitään, ja sitten Eliaksen kautta löytyi tuo Majava-linkki, ja niiden kanssa on nyt oltu vuoropuhelussa, että minkälainen kärry ja mitä tarpeita ja paljon ne maksaisi ja näin, mutta se työ on vielä kesken, että yhtään prototyyppiä ei ole esimerkiksi niin kuin valmistettu vielä. Siellä on se ehkä niin kuin, ne suurimmat kysymykset on tietenkin se, että se pitäisi olla kilpailukykyisen hintainen, että se on järkevä hankinta. Se pitäisi olla muokattava, siinä pitäisi saada erilaisia pyöriä, kyytiä ja iso määrä ja jollain pitäisi olla jarruton kärry ja jollakin voisi olla vähän jarrullinen kärry ja niin edelleen, että siinä on sitten niin kuin aika paljon noita kysymyksiä, mutta se työ on niin kuin ollut siellä kanssa sitten tuossa sivujuonteena. Sitten takaisin työpaketteihin, työpaketti 6 markkinoille meno, ollaan oltu mukana matkamessulla, tuo kuva on sieltä, meillä oli mukana paikallisia yrittäjiä 50 ja Metsähallitus ja siellä sitten vietettiin aikaa ja keskusteltiin satojen ihmisten kanssa. Kyllä, ja tästä me ollaan saatu hyvää palautetta, että osa yrittäjistä ei tiennyt, että me ei itsekään tietty. Eli me oltiin niin kuin todella Matti myöhässä, kun me tehtiin toi päätös, ja se viesti lähti tosi myöhään, että me ollaan tosi pahoillaan. Tahtotilana oli, että ensi vuoden matkamessuille olisi menty uudestaan, ja käytiin jo keskusteluja, että miten me voitaisiin yhdistää resursseja myös tässä niin kuin naapurikuntien kanssa ja Metsähallituksen kanssa, että me olisi saatu näyttävä kokonaisuus. Mutta tosiaan oltiin tosi myöhään, että oltiin varmaan viimeiset ilmoittautuneet, ketä matkamessuille meni. No sinne se saatiin se koju sitten pystyyn kuitenkin ja ihmiset paikan päälle ja karkkia haettiin Prismasta, semmoiset vihreät karkit kovat, niin kyllä ne ihan selkeästi niin ihmiset tykkäsivät myös niistä. Fiskars Village Expo oltiin menossa, suunnitelma oli mennä yhdessä Levin kanssa. Ja tässä oli niin semmoinen, että me oltaisiin tehty semmoinen yhdistävä tekijä, tuo Ylläs-Levi-reitti, semmoinen, että meillä on 2 kojua ja sitten se reitti meni siellä takana niin Ylläkseltä Leville. Semmoinen oli se ajatus, ja tietenkin se sitten ihmiset kiinnostaa enemmän, kun olisi niin vähän enemmän toimijoita siinä. Ja tässä taustalla oli vielä se, että kun ollaan tehty noita asiakastutkimuksia, ne jotka ei tiedä, niin kaikki tietää Ylläs-Levi-reitin. Se on niin kuin ensimmäinen mielikuva, mikä tulee mieleen. Niin tässä oli sen mielikuvan yhdistäminen sitten siihen todellisuuteen. Joo, ja tietenkin levittää tätä Ylläksen ilosanomaa siinä sitten niin kuin omalta osaltamme. Ollaan toteutettu muutamia FAM-trippejä. Satu Rämö, joka on salamatkustaja. Joku blogi on ehkä aika monelle tuttu. Itsekin joskus siihen törmännyt on. Maloja on käynyt täällä. Visit Sweden järjesti semmoisen ruotsalaisten matkailutoimija kehittäjien
keitin retken Lappiin ja me oltiin sitten heidän kanssa yhtenä aamupäivänä tuolla puhumassa. Tämmöisiä matkanjärjestä muuta niin isompia fameja on suunniteltu ensi kesälle, mutta nähtäväksi jää, kuinka ne pystytään toteuttamaan tai toteutuuko ne. Sitten me ollaan tehty tosi paljon tämmöistä benchmarkkausta siellä alkuvaiheesta, mitä tämä maastopyöräily on ja missä se näkyy ja miten se näkyy ja miten puhutellaan maastopyöräilijöitä. Ja tässä nyt on muutamia esimerkkikuvia, että miten se alue näyttäytyy maastopyöräilyssä ja sitten niin kuin talvessa, kun nämä paikat on monesti niin kuin hiihtokeskuksia. Eli tässä nyt on toi Söldenin alue, ne on tehnyt tuommoisen Bike Republic Söldenin, ja se on niin todella pitkälle tuotteistettu siellä muun muassa, kun menee ajan sinne Hissinmäkeen, niin saa semmoisen passin, missä saat leimata semmoisessa leimauspisteessä, ja se on niin kuin, sit saat jonkun palkinnon, kun riittävän monta leimaa sillä passissa, niin krääsää tulee niin sanotusti. Kyllä, jos joku haluaa tutustua, niin kannattaa käydä katsoa, miltä Sölden näyttää, ja mennä vielä katsoon, että siellä on 4 eri kohderyhmää, ja jokainen näyttää eriltä. Tämä oli se aktiivipyöräilijä, mutta se lapsiperhe näyttää saman logon alla niin hyvin erilaiselta. Ja tässä sitten Söldeni talvella, ja sitten päästään tuonne Bike Park-maailman Järvsööhön, mikä näyttää kesällä tältä, ja talvella tältä. Syötteelläkin Bike Park on vähän oman näköinen, että nekin on tehnyt sellaisen sarvipää Bike Park-jutun. Ja sitten tässä on Rapakon takaa muutamia esimerkkejä, että mikä on niinku pyöräilijöiden, miltä se niinku pyöräilijöille suunnattu materiaali näyttää. Ja sitten tässä on tuosta bikepackingista vähän niinku eri genre, mutta samat elementit. Katsoppa, kun mä unohan niinku sinne aina sanoa edellinen tästä. Tämä on bikepacking-sivu, tässäkin värit ja elementit on monesti niin hyvin samantyyppisiä, eli lopputotemuksena on niin semmoinen, voi mennä seuraavalle sivulle, niin semmoinen, että niin maastopyöräily suurin piirtein lajista riippumatta, niin siellä on samanlaisia elementtejä muun muassa väri- ja symbolimaailmassa, jotka niin liittyy siihen lajiin. Joo, sitten voi mennä semmoisen teepatakuvaan siinä. Niin sitten me sieltä luonnosteltiin tämmöistä mitä se voisi sitten olla tällä Ylläksen brändin alla toi grafiikka, että se näyttäisi edes vähän niin kuin maastopyöräilyltä, niin tuossa on sitten muutamia esimerkkejä malleja, sitten ollaan tehty tuommoisen karttasymboleita ja muuta, että sitten sitä tietoa pystytään myös levittämään. Parkkipaikkakuvia on muun muassa Selvänpyyn kulmalla on siellä pyöräparkkilogo, ja meillähän on myös pyöränlatauspiste tuolla tunturihuipulla siellä Kammissa, niin sinne jos ajatatte ihmisiä, niin siellä saa sähköä pyöriin. Ja niin tietenkin näistä niin lippalakkihommaa ja muuta, niin varainkeruussahan oivia tuotteita ihan varmasti myytään. Meidän testattiin tuossa vähän lippalakkia, niin ihmiset haluaa ottaa sitä myyntiä, haluaa myyä, ja sieltä saa ihan niin kohtuullisen katteenkin niistä tämän tietymyksen mukaan. Kyllä, ja tässä on niin kuin malleja, mitä me ollaan tehty, ja nämä on hankkeella, nämä on matkailuyhdistyksen alla oleva materiaalia, ja tosiaan nuo lippalakit, mitä testattiin, niitä on näkynyt, ja ennen kaikkea se, että halutaan kuulua siihen joukkoon. Täällä on makea olla pyöräilijänä, ja myös paikalliset haluaa olla, että toi, mikä Joelilla on päässä, niin ne on testimielessä. Ja nyt niitä testimielessä lähtee muutama eteenpäin kaupalliseen myyntiin. Ja just tahtotilana se, että voisiko niistä olla varainkeruuta. Että jos me haetaan investointihankkeita reitteihin ja ylipäätänsä kesään, niin meidän pitää olla aina omassa kukkarossa rahaa. Ja niin, että ei olla aina yrittäjien kukkarolla, vaan se, että se loppukäyttäjäkin voisi saada sitä niin kuin olla mukana siinä projektissa. Elias tulee täällä nyt mikrofonin kertomaan.
Mä en ole tottunut pistää ikinä mikkiäkin. Joo, siis tosiaan matkailuyhdistyksellä tarkoitus lähteä pilotoimaan, testaamaan tätä Lippalakin kautta päähineen vetovoimaa reittien tukituotteena liittyen siihen, että aina kun me lähdetään suunnittelemaan uusia reittejä ja vaikkakin niiden tai palveluita ja vaikkakin niiden alkuinvestointiin saataisiin tällaista julkista tukea tai muuta tukirahoitusta, niin meillä täytyy olla mietittynä siinä vaiheessa jo se, että miten se toiminta tullaan rahoittamaan sitten siitä alkusysäyksestä eteenpäin. Ja ihan sitä mielenkiinnolla lähdetään nyt sitten testaamaan pienillä erillä tässä lähitulevaisuudessa niin näiden lakkien ja mahdollisesti pehmeämmän päähineen kautta, että miten näillä saataisiin kerrytettyä varoja näihin kehitystoimenpiteisiin niin kuin pitkässä juoksussa. Kyllä. Täällä on vielä toinen kysymys, mutta ennen kuin päästän Tanelille kysymyksen, niin mä kysyn Joelilta, että hei, noin symbolit on tuossa. Niin eikö niin, että kuka tahansa Ylläksen alueella tai täällä kuka tahansa toimija, niin nämä on käytettävissä? Joo, kyllä tämä grafiikka on ihan vapaassa jaossa. Katsotaan, miten sitä sitten lähdetään kätevästi jakamaan. Oliko Tanelilla kysymys? Joo, eli Tanelilta tuli sellainen kommentti, että vuosiluvun voi laittaa ja on niin vuosituotteita niin sanotusti, niin voi kerätä koko sarjan, eikö näin? Ja lisää kysymyksiä. Joo, lisää tukituoteideoita, tarroja ja hanskoja ja muita tuli tuolta yleisöstä. Toi on hyvä toi tarra ja se nousee niin kuin tosi monessa, että kun te katsotte lasten kypäriä hiihtokeskuksessa, niin kyllä ne aika hyvin tarrotettuja on. Mun täytyy olla rehellinen, että mä epäilin, kun Joel sanoi, että tarra on ihan ykkösjuttu ja mä olin vähän sitä mieltä, että ei, se on mun lapsuutta, mutta ei se ollutkaan. Kyllä tarrat vie messuilla käsistä. Ne pitää olla semmoisia, että ne haluaa laittaa niin kuin omaa ottaa. Oliko siellä? Joo, tässähän on sillä, että tässä on niinku luonnosteltu näitä logoja ja sitten me olemme valinneet sieltä semmoisen, meillä ei ehkä tässä välttämättä ole semmoista, mikä näkyy tässä mun Lippalakiissa päässäni on semmoinen logo, missä ei ole mitään lainattuja elementtejä, mikä on ihan vapaata riistaa käyttää. Näissä variaatioissa on niinku lainattu tuosta Ylläksen logosta elementtejä, mutta me emme omista oikeuksia siihen, niin sitten on tehty, mutta on siis tarkoitus olla niin, että se identifioituu tähän samaan paikkaan ja että se olisi niin kuin, maastopyöräilyä Ylläksen ilmen alla niin sanotusti. Joo, lisää markkinoille menoon liittyy myös videotuotanto. Olemme tehneet talvipyöräilyvideon ja talvipyöräilyn opastevideon tuossa viime talvena 25 asteen pakkasilla. Oli kuuraa puissa. Kesäpyöräilyvideoita tehtiin, tuli itse asiassa enemmän kuin oli tilattu. Tulee perhevideo, kaveriporukkavideo ja aktiivipyöräilyvideo. Ja sitten vielä tuonne opastevideo, mitä voi myös kesällä käyttää vuokraamoissa. Ja sitten näistä kyseisistä videoista, näistä promovideoista tulee sitten lyhyet klipit, mitkä on pystyformaatissa, niin ne imeytyy tuonne somemaailmaan pikkusen nätiimmin sitten. Ja toi aktiivipyöräilyvideo, niin sen pistin tuonne maailman suosituimpaan foorumin Pinkbikein, niin sehän sieltä pomppasi sitten niin top-listoille ja valittiin maanantai-listalle ja kaikkea muuta mukavaa, että se niin muutama päivä eli aika korkeata liitoa siellä. Ja näistä voi oikeastaan sanoa sen, että niin kuvat kuin videot on kaikkien käytössä. Eli huolimatta siitä, onko Visit Ylläksen tai matkailuyhdistyksen jäsen, niin nämähän on kaikkien markkinointikäytössä. Ja toki tässä toivotaan, että kaikki matkailuyhdistyksen jäsenenä ovat, että saadaan nuo ladut ja reitit ja kesäreitit hoidettua. Tämä oli mainospuhe Eliakselta. Mutta tosiaan kaikki videot on käytössä, vapaassa käytössä. Eli esimerkiksi tuo talvi lähestyy, niin talvivideon jako, niin
toivotaankin, että jakakaa sitä omissa kanavissanne ja omien yritystenne kautta, että saadaan sitä näkyvyyttä ja saadaan sitä ilmettä menemään eteenpäin. Ja näyttelijäthän on kaikki paikallisia. Paikallisia tai muita supertähtiä täältä. Mutta loistavia videoita, ja ne voi myös upottaa omille sivuilleen, niissä on sallittu upottaminen. Seuraava työpaketti, uuden tapahtuman kehittäminen, eli tässähän on tämmöinen Ylläs MTB-kisa ollut taustalla, mikä niin kehitettiin vuosi sitten 2019, taisi olla melkein 70 pyöräilijää viivalla niin sanotusti, ja siitä sitten tälle kesälle kehitettiin tapahtumaa, sinne otettiin muun muassa lasten tapahtumaa mukaan, mutta se muutettiin virtuaaliseksi käytännössä, täällä ei kukaan niin kisannut joukossa. Ja ensi kesälle on todennäköisesti luvassa uutta yhteistyömuotoa, eli Ylläksen Kampio on ollut näissä sitten se pääoperaattori tässä kisassa, että on tehnyt reitit ja valmistellut ja näin, ja hanke on ollut mukana tukemassa, yhdistänyt tekijöitä, ja siellä on yrittäjiä ja sitä yhteistyökuviota, ja ensi kesälle niin todennäköisesti Ylläksen Kampio on Nutsin kanssa yhteistyössä järjestämässä kisaa, mikäli maailma suo tämmöisen kisojen järjestelyyn. Ja tästä tosiaan Ylläksen Kammen porukalle suuri kiitos, että järjestelythän oli jo hyvin pitkälle, Timo on täällä yleisössä, niin oli jo pitkällä, ja toivottavasti ensi vuonna, niin kuin nähtiin noista vastauksista, niin ihan selkeästi se kisa on sellainen, mikä kiinnostaa. Joo, ja sitten päästään tänne viimeiseen työpakettiin, eli Bike Master Plan, ja se vielä jatkuu tuo otsikko siten, että yrityksen sitouttaminen, kun se piti johonkin kohtaan laittaa, mutta se on niin kuin kakkosaiheena tässä. Bike Master Plan on tällä hetkellä noin 50-sivuinen dokumentti, tuolla näkyy sisällysluettelo tuolla sivussa, ja sitten vähän tuommoista korkealentoista juttua Ylläste Capital of Mountain Biking in Lapland ja Bike Master Plan, ja kyllä mä niin kuin mielellään näkisin, että tämän niin kuin Bike Master Planin avulla pystyisimme kehittämään Ylläksestä niin kuin Lapin pyöräilypääkaupungin niin sanotusti. No siellä käsitellään, mitä se maastopyöräily on ja näitä kohderyhmiä. Kukaan näitä kohderyhmiä ei varsinaisesti ole aiemmin niin kuin selvittänyt, eikä oikein tiedä, että ketään me tänne haluttaisikaan. Ja näihin asioihin siellä on vähän otettu kantaa. Ja täällä sitten näkyy noita tuloksia sitten meidän maastopyöräilykyselystä. Muutama ote sieltä, jo ollaan oikealla sivulla menossa. Miksi pyöräillään? Meillä oli siellä taloustutkimuksen kyselyssä, että se luonto on niin se kaikista tärkeä asia kenelle tahansa, niin pyöräilijälle kansainvälisesti to enjoy nature. Tuo ymmärtääkseni tarkoittaa, että niin nautitaan luonnosta. Ja sitten suomeksi siinä pääsee nauttimaan luonnosta. Ja ylivoimaisesti kaikissa tärkein. Ihan sama, joko DH tai alamäkeä tai muuta, tai kun nämä vastaukset on vähän sekaiset tällä, niin sitten kuitenkin kokonaisuutena se luonto on aina se merkittävä asia. Ja tämä on Ylläksen näkökulmasta todella hyvä juttu, että se luonto on siellä ykkösenä. Lisäksi se on hyvä kuntoilumuoto, se rentouttaa, se irrottaa arjesta, siinä pääsee tutustumaan uusiin paikkoihin. Escape everyday life for excitement, improve skills. Mitä lajeja harrastaa, niin siellä on XC-maastopyöräily on pyöräilylajeista suosituin tässä meidän suomalaisissa vastaajissa, ja talvipyöräily jokamiespoluilla tai huolletulla reiteillä, pyöräily jokamiespoluilla, ja tämähän on sillä kivaa tietoa, että Ylläksellähän on siis tämmöistä XC-pyöräilyä niin kuin pääasiassa tämä pyöräily. Kysyin sitä tulotasoa pyöräilijöiltä, niin tässä nyt niin näkyy, eli se tukee se tulos tätä meidän tulosta, että se pyöräilevä, niin se on suhteellisesti niin kuin parempi tuloinen kuin sit se ei-pyöräilevä henkilö. Ja sehän tarkoittaa yleensä myös sitä, että ne pystyy käyttämään sitä rahaa. Ja ehkä jos on 10 000 pyörä, niin se 5 kahvikuppi ei tunnu kovin kalliilta. Saattaa se tuntua, en mä tiedä, mutta kyllä sen kuitenkin juo. Montako kertaa vuodessa pyöräilet lähipolkujen ulkopuolella yli 30 kilometrin päässä? Eli tällä vähän kartoitettiin tällä kysymystä sitä, että niinku matkaileeko ne pyöräilyn takia, ja 93% vähintään kerran vuodessa käy ajamassa muualla, ja
yli 5 kertaa matkallaan pyöräilyn takia, niin sehän on sille jo semmoinen luku kuin 31%. 41%, vai 30, jotakin semmoista. Kohderyhmiä. Tämä on tosi mielenkiintoinen, koska täällä Ylläksellä ei kukaan oikein tiedä, että ketä me halutaan kokonaisuutena tavoitella. Olen sitä yrittänyt selvittää tässä niin kuin 1,5 vuotta, kun mä vähän ennemmin tullut jo töihin kuin Heli tähän hankkeeseen. Sitten kiertelin silloin heti ekana kesänä näitä yrityksiä, ja nämä tulokset on niin kuin siitä. Kohderyhmät suosituimpia näiden mun tulosten perusteella on työikäiset aikuiset pariskunnat, kaveriporukat, aloittelijat, nautiskelijat ja jonkun verran haluttiin nuoria ja sitten ehkä perheitäkin. Vähemmän sitten tämmöisiä taitaviopyöräilijöitä ja kilpailijoita joidenkin toimijoiden toimesta, koska ne ei välttämättä vuokraa välineitä. Tässä oli aika monta välinevuokraamoa oli tässä kuitenkin vastaajissa. Siinä on niinku jonkun verran yhtäläisyyttä myös siihen, että ketä täällä käy, jos katsottiin kesän kävijä tutkimusta. Mutta sitten tuossa kesässä ei oikein näkynyt, että kansainvälisesti, kun rajat oli kiinni, niin meillä kuitenkin nämä yrittäjät täällä haluisivat eurooppalaisia, etenkin saksankielisiltä alueilta tulevia matkailijoita. Ja tämähän on se maastopyöräilymarkkinassa tosi niin kuin herkullinen juttu, koska ne sveitsiläiset ja saksalaiset, ne menee ajaa Italiaa ja ne ajaa Alpeilla. Miksei ne tulisi tänne, jos meillä on fasiliteetit kunnossa? Ja sitten tietenkin Ruotsi ja Norja, niin ne on nykyisiä ja myös tavoiteltavia asiakkaita. Ja ne koettiin semmoisen niin helppona ja mukavina asiakkaina, ne tuntee kulttuurin ja niiden kanssa on niin kuin luontevaa toimia. No miksi tänne sitten niin kuin tultaisiin? Meillä ei välttämättä nuo reitti-investoinnit ole ihan samalla tasolla kuin jossain Söldenissä tai Saalbachissa tai tuolla Euroopassa, kun jos ne haluaa, niin laittaisi vaikka 5 miljoonaa, ei se niille mikään, mutta jos me halutaan laittaa 5 miljoonaa, me saadaan vähän aikaa kerätä sitä rahoitusta täällä, se ei välttämättä huomenna vielä ole valmis, ehkä joku päivä. Niin täällä on niin kuin kuitenkin tämmöisiä tuntureita maisemia, mitä heillä ei ole. Tuossa on kesä ja talvi sekaisin, mutta pongaan tuolta kesäjuttuja, niin Yötön yö, revontulet, myös niin kuin lumettomana aikana, niin syksyllä näkyy revontulia, ehkä on ihan hyvä siisti tuote. Maailman puhtaa ilma. Täällä ei ikinä liian kuuma pyöräillä. On ehkä ainakin Timon mielestä 2 päivänä, mutta keskimäärin kuitenkin niin täällä on hyvät kelit harrastaa liikuntaa myös kesällä. Ja sitten reitit, maastopyöräily, bike park. Mutta niin meidän tarvii löytää niitä vetovoimatekijöitä semmoista asioista, mitä niillä muilla ei ole. Sitten kun ne on ajanut joka paikassa, on käynyt Tasmaniassa ajamassa, on käynyt Jenkeissä ajamassa, niin sitten ne ehkä tsekkailee vähän, että minne muualle voitaisiin ajaa. Ja silloin me ollaan niin Ylläksen aika vahvalla. Kyllä, ja tässä oikeastaan tämän kesän kokemuksista, niin me oikeastaan nähtiin, että me ollaan myös aika lähellä tässä lähialueella niistä maksimia. Eli meidän lähireittien osalta niin me selkeästi tarvitaan nyt yhteistyötä tuon kunnan kanssa, että me myös kansallispuistosta ulospäin saataisiin sitä reittikehitystä eteenpäin. Ja sitähän Joeli muun muassa kirjoitti kunnalle sitä, tai valmisteli, ei kirjoittanut, valmisteli, mennään oikein, niin hanketta, että saataisiin sitä reitistöä tonne ja me saataisiin sitä asiakasta kansallispuistosta ulospäin, koska se, että tämä kesä näytti meille sen, että noi lähireitit, tuotteistetut reitit, siellä on sekä kävelijät ja pyöräilijät, niin laajemmalle alueelle ja siihen me tarvitaan kaikkea, että me myös ohjataan niitä asiakkaita laajemmalle alueelle. Juuri näin ja sitten niistä yhteiskäyttöjutuista ja toriparlamentista ja muusta, niin meillä tuli tämä maastopyöräilyetiketti, mikä sitten nyt maastopyörä- ja pyöräilijäystävällisiin palveluihin liittyy aika olennaisesti. Eli tätä etiketin ilosanomaa ja pyöräilykäyttäytymistä yritetään myös parantaa tässä tämänkin hankkeen tiimoilta. Ja tässä myös kansallispuisto lähti mukaan, eli puisto jakaa myös tätä meidän maastopyöräilyetikettiä ja lähti myös eteenpäin muuallekin. No ja sitten niihin reitteihin liittyen, niin kuin Heli vähän tuossa viittasikin, niin oikeastaan mitä on tarkkaillut tästä tilannetta ja tutkinut ja seurannut palautteita, niin tiettynä aikoina niin kyllä tämä alkaa olla sillästi kantokyvyn rajoilla tämä meidän reitistön suosituimmat yhteiskäyttöreitit.
Ja sehän tarkoittaa siis sitä, että jos lähdet kävelemään pariksi tunniksi, niin voi tulla vaikka 100 kohtaamista pyöräilijöiden kanssa, vaikka ne kohtaamiset olisi niin kuin sinänsä, että sieltä ei kukaan tule niin kuin vihasena tai ei yritä ajaa kintuille tai tuo liian kovaa, vaikka ne olisi niin hyviä ne kohtaamiset, niin ihan väistämättä se vaikuttaa siihen luontokokemukseen molemmilla tai ajokokemukseen tai siihen retkikokemukseen. Ja nyt olisi niin erittäin tärkeää, että me saataisiin lisää reittejä, me osattaisiin promota niitä reittejä, me saataisiin viitotukset kuntoon ja kehitettyä ja laajennettua sitä aluetta sillä tavalla, että ihmiset pystyisivät pyöräilemään ja kävelemään laajemmalla alueella. Ja tämä Bike Master Plan, tämä on niin yksi niin pääasiallinen juttu, mikä tässä niin on tässä suunnitelmassa, niin tehdä semmoinen vähän kauaskantoisempi reittien kehityssuunnitelma. Tuossa vasemmanpuolisessa kuvassa näkyy Ylläksen reitit noin niin suurin piirtein kartalla ja ne punaiset läiskät sillä reittiin on madot tuolla, makkarat on semmoisia, että ne on niin pyöräilyltä rauhoitettuja alueita. Ja tuossa oikeanpuolimmassa kuvassa on tuommoinen karkea versio siitä, että miten noita voitaisiin luokitella noita alueita. Ja siellä on keltaiset on niin helppoja reittien aluetta, mitkä on aika pitkälti on nyt kunnostettu semmoiseksi sileiksi sorapoluksi, ja sitten nuo oranssit alueet ovat semmoisia enemmän niin kuin luonnonmukaisessa kunnossa olevia reittejä tai polkuja, missä sitten saattaa tulla jotakin keskittymistä vaativakin eteen. Ja tuo punainen läiskä tuolla keskellä on bike parkin alue, mikä sitten on niin koko tunturi, että se olisi molemmin puoli. Ja sitten nuo rasterit on tuolla pääasiassa ne punaiset on semmoisia, että se on niin porotaloudelle niin tärkeää aluetta, sinne ei haluta reittikehitystä ollenkaan. Tässä on sitten toi kunnan hakema investointihanke, siitä tuli vajaa vuosi sitten tuli semmoista nopeita investointirahahakuja. Tästä Bike Master Planin datasta ja materiaalista irrotettiin kunnalle tuommoinen investointihanke, ja tuossa näkyy tuo reitistö ja kunnostamiskohteet, ja sieltä tuli lisätietopyyntö, niin pikkusen justeerattiin tätä että päästiin vähän paremmin liikkeelle. Siellä kysyttiin muun muassa massamääriä, että minkälaisia massamääriä tuonne sorastettaisiin. Ei ole käsittääkseni kaikilta muilta hakijoilta kysytty tämmöisiä määriä, mutta tässä kysyttiin. Ja vähän semmoista niin aika pikkutarkkaa tietoa piti sitten laittaa sinne ja laskeakin. Tämä on tämä reittikehityksen toimintakenttä. Mä näytin tämä sama kalvon seminaarissa, mutta nyt ehkä sanon eri asiaa. Eli meillä on tämmöinen tämä reittien kehityksen toimintakenttä. Metsähallitus tietenkin tuolla kansallispuistossa ja sitten kunta niin kuin ulkopuolella, matkailuyhdistys täällä sivussa vähän ja sitten pari muuta kuntaa on tuolla vielä ja osalla on niin kuin rahaa ja kaikilla ei ole reittikunnostuksia semmoisia rahoja. Mutta ennen kaikkea siis se, että kukaan ei kuitenkaan hallinnoi kokonaisuutta tai tehdä semmoisia pidemmän ajan kokonaissuunnitelmia, niin siihen osaltaan vastataan tällä, mutta tätä työtähän pitäisi sitten myös niin kuin jatkaa hankkeen jälkeen. Viimeisenä tässä kerätään just niin sille aika nätisti vielä ollaan aikataulussa. Loppuun jää niin aika nopeat, mutta ripeät niin tarinat, mutta tässä on sitten tämmöinen irrotettuna Bike Master Planin markkinoille meno osuudesta, niin tämmöinen, että muutaman vuoden päästä me ollaan tehty reittikehitysjuttua sillä tavalla, että me uskallamme puhua Ylläs Mountain Biking Worldissa, ollaan maastopyöräilymaailmassa, kun tänne tullaan. Se näyttää maastopyöräilymaailmalta, ja sitten jos on tämmöisiä sloganeita, että millä sitä voidaan myydä tonne, niin tämmöisiä ajatuksia siellä sitten on, ja jostain ne tekee hyvin, niin saattaisin mä itsekin tänne tulla ajamaan maastopyöräilijänä. Ja samoin kun me toivottavasti nähdään vielä tänään videot ja jaetaan ne videot kyllä teidän kaikkien käyttöön, niin jos ei ole maastopyöräilijä niin kuin minä, vaan perhepyöräilijä, niin myös perheenä voidaan tulla tänne nauttimaan luonnosta ja ajamaan ja retkeilemään ja tekemään kaikkea, mitä meillä Ylläksellä on lumettomana aikana ja myös sit lumellisena aikana. Mutta tämä oli meidän kandityö. Ja tilannehan on se, että meillä on viikko työaikaa. Me ollaan irtisanottu itsemme ja Elias tulee kertomaan, että mites hanke jatkuu. Koska hankehan jatkuu toivottavasti, näin me toivotaan ja me ollaan valmisteltu se sinne päin.
Juuri näin. Kiitän tästä ajasta. Ole hyvä, Elisa. Joo, kiitos Joel. Ja ihan alkuun tässä täytyy ottaa lakki päästä ja kumartaa, kiittää Heliä ja Joelia. Niin kuin varmaan kaikki huomasi ja näki tässä, niin todella paljon on tehty ja saatu aikaa vähän reilun vuoden aikana tämän hankkeen parissa. Ja niin erittäin hyvät pohjat sille, että tätä hanketta jatketaan. Ja Ylläksen matkailuyhdistys, joka hanketta hallinnoi, niin on ehdottomasti jatkamassa hanketta. Aloitettu jo keskustelut rahoittajan kanssa hankkeen uudelleenjärjestelyiden osalta ja ennen kaikkea sitten sen osalta lähdetään rakentamaan aikataulua, koska tässä nyt tuli ilmi, eli työsuhteet tullaan päättämään tuossa viikon päästä Heli ja Joelin kanssa, niin me tarvitaan uudet vetäjät tähän hankkeeseen ja tämä työ ja tämän työn aikataulu, niin sitä on lähdetty jo selvittämään sitten rahoittajan kanssa ja näitä keskusteluita tullaan jatkaan tuonne Lapin liiton suuntaan. Meillä on hallinnoijana sen lisäksi, että meillä on etuoikeus vetää tällaista hanketta. Me ollaan saatu luottamus vetää näin isoa julkisrahoitteista hanketta, niin meillä on myös velvollisuus ja vastuu hoitaa se kunnialla maaliin. Ja tästä velvollisuudesta ja vastuusta niin Ylläksen matkailuyhdistys ei ole halukas luistaan, että kyllä me tullaan hanketta jatkaa ja tullaan ilmoittamaan sen jatkon aikataulusta heti, kun se on meille mahdollista. Kyllä, ja tosiaan meidän viesti on se, että me ollaan luvattu, ketkä seuraavaksi lähtee hanketta eteenpäin viemään, niin jakaa kaikki tämä materiaali, mitä meillä on, eli tämä ei tosiaan ole valmis ja kehitystyötä pitää tehdä. Suuri kiitos alueen yrittäjille, koska ilman alueen yrittäjiä, niin me ei oltaisi tässä pisteessä, missä me tänä päivänä ollaan. Meillä ei olisi tämmöinen kesä takana. Sen työn on tehnyt yrittäjät. Et kiitos teille. Täytyy kyllä kompata, että myös matkailuyhdistyksen puolelta niin erittäin suuri ja nöyrä kiitos yrittäjille, alueen toimijoille, jotka on aktiivisesti ollut edistämässä niin maastopyöräilyä kuin ylipäätään tätä meidän ympärivuotistunutta matkailua. Ja siitä meidän on hyvä lähteä jatkaan tätä. Ja kehitystyö nyt, luojan kiitos, ei ole koskaan valmista, niin sitä on mukava jatkaa sitten, koska aina voi kehittyä. Kyllä, juuri näin. Me halutaan tarjota teille lopuksi elokuvailtamat, eli 2 minuutin ensi-illat meidän videoista, mitkä tulee tosiaan kaikkien käyttöön. Jaetaan ne myös sinne nettiin, että saatte katsoa ne myöhemmin, ja tulee myös, nämä on ensiversiot, kaikki ei ole vielä ihan täysin valmiita, mutta kesto on noin 10 minuuttia yhteensä, että kaikki pyörähtää läpi. Nauttikaa ja muistakaa jakaa näitä videoita, kun me saadaan näitä eteenpäin. Kiitoksia kaikille myös siellä kotisohvilla, ja mitä kysymyksiä tulee, niin me molemmat säilytään täällä paikkakunnalla, ei me täältä mihinkään hävitä. Joo, kiitoksia myös yhdistyksen puolesta.